Tervetuloa päiväkahvi tieteen pariin. Studiossa meillä tänään Topi. Hello. Ja minä Jussi. Studiossa tänään, eli joka kertahan me ollaan samat kaverit täällä. No, mutta yksi jossa ollaan, eli studiossa. Kyllä, tää on meidän studio. Nimenomaan. Joo, mutta uutta podcastia aloitellaan. Joo. Olisiko hyvä kertoa myöskin kuulijalle, mistä on kyse? Musta tuntuu, että tää on ihan hyvä aloitus. Siis tää on Topi tosiaan terve kaikille mun puolesta kanssa. Eli meidän uuteen podcastiin. Ja siis ideana on ihan vaan, että jutellaan asioista, mitkä meitä kiinnostaa. Ja me ollaan Jussin kanssa, mitäs tässä ollaan 30 vuotta oltu kavereita suurin piirtein jossain siellä. Ehkä 25. Ehkä 25, joo kyllä. Ja jotenkin aina niin kuin palattu tieteen äärelle. Ja lähinnä tieteen ja niin kuin tulevaisuuden futuristisen niin kuin ideologioiden äärelle. Mutta myöskin on aika monesti kohdattu niin kuin sosionomisia ja sosiologisia asioita ja uskontoja. Ja aina on paljon juteltu kaikesta. Kyllä. Joo, ja niinkin antoisoja kun ne keskustelut on meidän kahden kesken ollut, niin jossain vaiheessa tuli sellainen idea, että pitäisikö... Ainakin meidän mielestä. Kyllä, meidän mielestä se on tosiaan. Todella antoisia keskusteluja. Tuli myöskin idea, että pitäisikö niitä vähän nauhoitella ja jakaa myös muille. Kyllä. Ja ehkä myös itsellä oli ainakin se idea siinä nimenomaan, että jos on muitakin meidänlaisia yksilöitä, jotka miettii samantyylisiä asioita, pohdiskelee paljon asioita ja tykkää keskustella, niin miksei sitten keskustella kaikkien kanssa kyllä. Koko internetissä. Niin, mä nyt on tämmöinen helppo kanava tehdä tätä asiaa. No pitäisikö meidän vähän valottaa vielä, että mistä me ollaan, mitä me tehdään, tai taustaa? Kyllä, eiköhän valotetaan vaan. Sä voit shed some light ensimmäisenä. Joo, siis kuka minä olen? Joo, ja mä voin jatkaa tässä sitten. Tässä on ollakin tärkeimmät Jussista. Joo. Sinä nörtti-ihminen, joka tykkää tieteestä ja kaikesta, no oikeastaan melkeinpä mistä tahansa asiasta, joka vaan sattuu sillä hetkellä kiinnostamaan. Niin, elikkä kaikennäköinen tiede ja uusi teknologia on lähellä sydäntä. Ja tietysti muut harrasteet ja mielenkiinnon kohteet on hyvinkin teknisiä, eli videopelaaminen ja internetissä roikkuminen. No heti saman tien kysyn, että onko mitään, niin kun, puhutaan nyt pelaamisesta vaikka ensinnäkin, että mikä olisi niin suosikki-genre, minkä tyylisiä pelejä sä pelaat? Mä pelaan kyllä aika paljon kaikennäköisiä pelejä, mutta että tällä hetkellä pinnalla on tietysti kaikennäköiset tarinavetoiset pelit ja roolipelit siinä mielessä, että tykkään pelata mahtavia isoja e-bokseja. Kuten Mass Effect oli jossain vaiheessa todella iso, ja nyt sitten on viimeisimpiä toi Witcher 3 ollut semmoinen iso saaga. Tai niin, kyllä se oli saaga yksi peli, mutta että kyllä se oli aikamoinen savotta yhden pelin. Millainen tuntimäärä se on Witcherissa tällä hetkellä? Uskaltaa kysyä. Uskaltaa tunnustaa. Kyllä se 180 tuntia taitaa olla tällä hetkellä kevyesti. Se on ihan kiitettävää. On se yhdelle pelille. No miten jos puhutaan tieteestä, niin onko mitään suosikkiaihetta? Avaruus on aina. Se on tietysti se, mistä on ihan pienestä lapsesta asti mitä on diggailu nimenomaan avaruutta ja avaruusaluksia ja kaikkea muuta tämmöistä. Astronomiaa ja niin, muuta. Kyllä. Tähdistä lukemista. Kyllä, nimenomaan. Kyllä. Joo, mutta siinä lyhyesti meikäläisen viitekehys tähän podcastiin. Aivan. Mites Topi? No, kiitos kysymästä Jussi. No mun puolesta ensinnäkin mä olin kanssa Pieksämäeltä. Lähdetään nyt siitä, joka unohtui pistää toi, mutta nykyään Helsingissä asun ja mä oon mistä mä lähtisin? No mä olen aina kiinnostunut vähän niin kaikesta. Mä oon aina niin tykännyt oppia uutta, mikä tahansa se on ollutkaan. Ja mua on kiinnostaa tosi paljon käyttäytymistieteet ensinnäkin, että mikä niin kuin ajaa ihmisen käyttäytymistä, miksi me ajatellaan, mitä me ajatellaan, miksi me muodostetaan noita opinioneita, eli mielipiteitä. Mutta mulla tulee vähän tästä finglishia silloin tälle. Eli miksi me muodostetaan jotain mielipiteitä ja minkä takia.
Ja mä opiskelin yhteisöpedagogiikkaa, eli yhteisöpedagogia on mun alunperäinen titteli, ja sitten mä olen kiinnostunut tosin aina kanssa tieteestä ja ehkä enemmän niin kuin nykyään vielä niin kuin robotiikasta ja mihin suuntaan me ollaan menossa niin kuin maailmanlaajuisesti sekä rotuna niin sanotusti, että niin kuin mihin tiede on menossa. Ja mun mielestä että eletään tosi mielenkiintoisia aikoja sen puolesta, että mihin me ollaan menossa. Ja tällä hetkellä mä olen ammattilta ja olen viihteen parissa teen töitä kansainvälisillä risteilyaluksilla ja mä pääsen siellä työssäni olemaan paljon niin kuin nykypäivän viihdeelektroniikan kanssa tekemisissä ja miettimään, että miten me saadaan parasta irti nimenomaan tuommoisesta tiedepohjaista, niin kuin elektroniikka-robotiikkapohjaista viihteestä myöskin. No niin. Nopea pikkutausta. Joo. No niin, tästä päästään heti asiaan. Joo, kyllä. No mikä on sun suosikkirobotti? Suosikkirobotti? Aika paha. Varmaan Robocoppi. CCP Rules. Okei. No ei siis... You got me there. Kyllä. Todellakin, joo. Siis pop-kulttuuri totta kai kiinnostaa myös. En mä usko, että mulla on sellaista niinku tiettyä suosikkirobottia voi sanoa niinku nimeltä, että hei, tässä on tämä mun suosikkirobotti. Niin pankkiautomaatio on aika hyvä. Mutta enemmänkin se, että mihin robotiikka on menossa ja miten se vaikuttaa meidän käyttäytymiseen. Esiin vaikka internet, jos ajattelee internetiä robotiikaksi siinä mielessä, että se on... Kyllä joo, ei robotti enää nykyään tarvitse olla fyysinen esine. Nimenomaan. Mä en puhu missään nimessä siitä, että nyt tuossa on robotti keittämään kahvia. Kyllä, joo. Tyylisti. Joo, no niin. Paras robotti on se, joka helpottaa elämää. Niin, nimenomaan. Ja siitähän me ollaan aina, eli viimeisen 60 vuotta nautittu on vähän enemmän olla, koska toi revoluutio kävi. Niin, nimenomaan, kyllä. Siitä lähtien. Mites tiede? Mikä on sun suosikkitiede? Kysyit sitä multakin. No, vähän samoissa liikutaan, että mä oon ehkä tämä jopa teoreettinen tiede kiinnostaa. Ehkä se että miten tiede muokkaa ja muodostaa meidän todellisuutta sen mukaan, minkälaisia applikaatioita tuo meidän elämään. Ja miten tiede pitää aina kuvitella etukäteen niin kun se päästä. Ja tuntuu, että Skifillä, science fiction on tosi tärkeä osa tiedettä tai tieteessä, että päästään niiden asioiden äärelle, mitkä on tärkeitä. Et miksi meidän on tiedettä, miksi meidän pitää tietää enemmän, miksi meidän pitää saavuttaa enemmän ja olla tehokkaampia, mihin me ollaan menossa. Et se on tavallaan kuin filosofia sen tieteen taustalla. Kyllä se on, joo. Täytyy myöntää, että se on itselläkin erittäin lähellä sydäntä toi nimenomaan tieteen teoria ja nimenomaan filosofiset asiat liittyen tieteeseen. Että miten se muokkaa meidän yhteiskuntaa ja se on... Ja se, millä tavalla ihmiset ottaa vastaan uuden teknologian, se on äärimmäisen mielenkiintoista, miten se integroidaan meidän elämään. Niin, kyllä. Ja mitä just käyn tästä asiasta monta keskustelua viime aikoina, että miten kun puhutaan esimerkiksi Neuralinkistä, mikä on tämä, kohta päästään siihen asiaan, mutta ehkä voidaan käyttää aasisiltana, mutta puhutaan Neuralinkki, eli puhutaan brain machine interface, eli aivoista koneeseen interfaassi. Käyttöliittymä. En minä tiedä, mikä se on. Käyttöliittymä on todennäköisesti se suomenkielinen sana, mitä haet tällä hetkellä. Kyllä. Eli aivot tiettikone käyttöliittymä, sanotaan näin. Että se, että kun puhuu asiasta, niin tuntuu niin kaupalliselta kaikille, mutta sitten jos lähtee avaamaan sitä, että hei, no meillähän on se olemassa jo. Ja se ei ole kaukaa haettua. Eli se, että kellekään ei tunnu oudolta se, että sanot, pistät tommonen härveli päähän ja sitten liikutat, me lasketaan ja katsellaan sun aivokäyriä tai mitä halutaan kutsuakaan niitä neuroneita, mikä siellä hyppii ja pomppii. Ja sen pohjalta tietokoneen ruudulla menee nuoli ylös tai alaspäin. Se ei tunnu yhtään hassulta. Sitten seuraavan kerran se menee oikein ja vasemmalle ja sekin tuntuu luonnolliselta. Sitten kolmannen kerran se menee kolme ulotteiselta. Niin. Ja sekin tuntuu normaalilta. Eli miten se integroituu niin vähitellen ja se tuntuu normaalilta. Kyllä. Joo, siis kyllähän se tuntuu, jos katsoo sitä, nyt just katsoo, että yhdistetään aivot suoraan tietokoneeseen, tuntuu se utopialta ja siltä todella pelottavalta ajatukselta, mutta että totta kai pienin askelin vähitellen ja varsinkin tuosta
kyseinen artikkeli, mihin viittasit Neuralinkista, se nimenomaan valottaa sitä, että miten paljon meillä on vielä opittavaa aivoista. Niin, kyllä. Miten vähän me oikeasti tiedetään. Kyllä. Mutta hei, eiköhän siinä ole niinku vähän pohjustusta, että ketä me ollaan ja millaisia ajatuksia meidän päässä liikkuu. Ja miten hyvin lähdetään tangentille. Kyllä. Ja eikä meillä on tavoitteena päiväkahvitieteen pohjalta, että on nimenomaan tätä. Me jutellaan ja naureskellaan maailman menosta ja nimenomaan teknologisesta lähtökohdasta, että mihin ollaan menossa. Kyllä, faktat ei ole niin tärkeitä. No niin, kyllä. Mä en ihan välttämättä noin pitkälle menisi kuitenkaan. Koitat siis suht pysyä faktoissa. Mutta ehkä tässä on pointtina se, että niinku, faktat on tärkeitä, mutta ehkä semmoinen niinku mentaliteetti, että miten me ollaan asiat ymmärretty. Ja me ei olla ammattilaisia, me ollaan harrastajia. Me tykätään lukea artikkeleita ja tykätään tehdä niinku omia johtopäätöksiä niistä. Ja nyt ehkä idea tässä, että me jaetaan niitä. Ja jos kuka tätä kuuntelee, jos sinä hyvä kuulija tiedät, että me ollaan puhuttu ihan puuta heinää, niin please, kerro meille. Me voidaan korjata sitten. Paivakahvitiedettä@gmail.com. Kyllä. Nimenomaan siinä on vaan. Jos tulee kun tulee korjattavaa niin, tai asioita. Mutta tarkoitus on, että tulee ajatuksia. Kyllä. Ja jaetaan omia. Kyllä. Joo, ei, nimenomaan ei. Ei mennä liian vaikeaksi. Ei yritetä todellakaan mennä liian monimutkaisiin asioihin. Muistella jotakin pientä nippeliasiaa, että aika suoraviivasta keskustelua. Kyllä. Mutta tietysti tässä niin puhuessa niin olisi tietysti tosi kätevä, jos olisi joku keino, millä voisi niinku reaaliaikaisesti tarkistaa jonkun asian tai nippelin tiedon. Se olisi tosi siistiä, jos se olisi olemassa. No se tulevaisuus on vielä monen vuoden päässä kyllä. Joo, niin, että kaikilla olisi mahdollista saada nimenomaan. Mikä tahansa tietää missä vaiheessa. Kunhan sulla on vähän sähköä ja jonkinlainen näyttö. Nimenomaan. No. Joo, eikä me saattaa joskus tarkistaa herra Googlelta jotakin. Kyllä. Google on go-to-tietolähde. Kyllä. Alright. Okei, mutta niin, pitäisikö mennä eteenpäin? Mennään asiaan. Hei, vieläkin tuli mieleen tuossa, ennen kuin mennään itse tämän päivän aiheeseen, eikä mehän ei ole siis aloitettu vielä. Eikä parkki mennyt. Siis idealla me käydään läpi erinäisiä aiheita. Pitäisikö meidän vähän luetella, millaisia tyylisiä aiheita me tullaan toivottavasti tulevaisuudessa käymään läpi? Pitäis. Mikä meitä kiinnostaa? Niin. Mikä meitä kiinnostaa sellaisia aihealueita? Se on ihan itse asiassa erittäin hyvä idea. Kyllä. Erittäin hyvä idea. Jos vaan ihan luetellaan sieltä. Joo, kyllä. No. Me siis kirjoitettiin lista aikaisemmin. Kyllä. Joo. Kuinka makkara tehdään. Nimenomaan. Eli luetellaan tältä asioita listasta. Eli geenimanipulointi tai GMO, gene editing on se termi, mitä me ollaan käytetty. Se on yksi näistä. Siinä on vielä kaksi eri aihetta vielä siihen, on sekä niinku GMO, eli geenimanipuloidut ruoka-aineet ja eläimet ja muuta. Että saadaan sanoa, että geenimanipuloitu itsessään, että onko se hyvä vai onko se huono. Ja puhutaan niin kuin ruoasta periaatteessa. Kyllä, GMO, kyllä. mikä on tuttu nimi. Mutta sitten on myös tuo gene editing. Puhutaan CRISPR-tekniikasta, Cas9. Periaatteesta, mikä on se, mitähän se on, pari vuotta vanha, mikä on täysin mullistanut geenimanipulaatio. No kuitenkin, se on mulle sama, mä tykkään tästä aiheesta. Ei mennä sen pidemmään siihen. Joo, ei mennä siihen. No, lisää aiheita. Bitcoin, Bitcoin, kyllä. Siihen heti liittyen Universal Basic Income, eli mikä se on suomeksi? Kyllä. UBI, perustulo. Mikä sinänsä hassu, koska meillä kuitenkin se on tietyllä tavalla olemassa ja monessa maassa on vastaan puhutaan, mutta puhutaan kuitenkin niin kuin universaalista UBIstä, eli on raha, mikä tulee kaikille riippumatta sun taloudellisesta tilanteesta ja miten se vaikuttaa sitä niin kuin käyttäytymiseen ja mitä hyötyjä ja haittoja siitä on. Kyllä. No lisää Ydinteknologia, kyllä. Joo. Uskonto versus tiede. Joo, tässä on hyvin mielenkiintoisia. Palataan aiheeseen. Ei mennä niin pitkälle vielä. Ei. Avaruusteleskooppi Hubble on yksi erittäin... Hubble. Ehkä vähän James Webbistä myöskin. Kyllä. Joo.
Kyllä. Näihin, joo. No, Sanopa. Space Exploration, eli niin siis avaruustutkimus, avaruustiede. Joo. Ja siinä varmasti nyt on montakin eri aihetta, mitä voi koskettaa, mutta että sitä aihetta koskettaa eräs mies. Kyllä, eritoten. Elon Musk ja hänestä varmasti, ja itse asiassa tänäänkin keskustellaan enemmänkin Muskista ja hänen firmoistaan. Kyllä. Sitten ehkä climate change. Joo, kyllä. Ilmastonmuutos. Evoluutio. Joo. UFOt. Joo, kyllä. Ehdottomasti se on, mun mielestä on nykyään tärkeä aihe jopa, koska jokainen jollain tavalla pohtii, niin puhutaan siis niin kuin maan ulkopuolista elämästä. Ja ei välttämättä niin kuin foliohattu elämästä, eikä niin se yhtään niin kuin arvostelematta tietysti kenenkään uskomuksia. Onko elämä foliohatun sisäpuolella? No se oli tässä. Mutta siis pointti on, että käsitellään UFO-ilmiöitä ja se, että mitä todisteita UFOista on, mitä todisteita on, eri valtiot on julkaissut erimääräiset todisteita heidän niin kuin UFO-arkistoistaan. Puhutaan nimenomaan lentävistä lautasista ja niin kuin muukalaisten integraatiosta maan populaatioon. Ja teorioista, nimenomaan teorioista. Me ei saada vain väittämään mitään. Ei todellakaan. Vaan ideana on se, että niin puhutaan. Ja tästä tulee mieleen Flat Earth. No niin, kyllä. Just lueskeli taas paljon. Okei. Vähän nauresken joutuu puhumaan, mutta se on, mä en tiedä, jos kuka tällaista kuuntelee, tietää asiasta, mutta moni uskoo nykyään, että maailma on litteä edelleenkin. Tai jälleen. Niin jälleen uskoo. Kyllä, se on tärkeä sana. Jälleen uskoo siihen, että maailma on litteä. Ja heillä on hyvin niin kuin, compelling. Houkuttelevia. Niin, kyllä. No, siis hyvin niin kuin vakuuttavia. Vakuuttavia niin kuin heidän puolestaan niin kuin olevia todisteita, minkä takia maailma on litteä, eikä niin kuin pyöreä pallonmuotoinen, mihin me on totuttu, että meidän niin kuin oppi kertoo. Mutta se tietysti vaatii se, että painovoimaa ei ole ja muutamia juttuja tosi erilaista. Mutta palataan siihen, että se on tosi hauska aihe, koska just tämä, että miksi kukaan uskoisi? Niin, kyllä, juuri näin. Joo. No niin, okei. Yöllä syömässä. Pelit tietysti, ei sun tää on niin pelit itsessään. No joo, kyllä. Pelit itsessään, pelaaminen ja nimenomaan se teknologia pelien takana. Nyt oli viimeksi toi No Man's Sky, oli sellainen peli, joka taas tavallaan vähän venytti tai rikko jotain raja-aitoja nimenomaan sen pelaamisessa, että millä tavalla pelimaailma voidaan luoda. Toki vastaavia teknologioita on käytetty aiemmin, mutta että ei ehkä ihan tällaisessa mittakaavassa ja näin ison luokan pelissä. Ja sitten siitä toisaalta tavallaan se filosofia tulee siihen mukaan. Kyllä, juuri se, että joo, kyllä avaruudessa kaikki on yksin. Kyllä. Mutta mun mielestä myöskin pelaaminen itsessään niin kuin sosiaalista lähtökohdasta. Eli me molemmat tykätään pelaamisesta ja me ei nähdä asiassa mitään pahaa. Lähdetään siitä. ei todellakaan. Ja tämä jakaa paljon mielipiteitä ja sekä kulttuurien välillä, mutta myöskin niin kuin ikäluokkien välillä. Ja totta kai mikä tahansa asia on hyviä ja huonoja asioita, puolia, mutta se on hyvin mielenkiintoinen keskustelu. Kyllä. Joo, ja tietysti lisää muutamia aiheita vielä, niin esimerkiksi kvanttiteknologia, kvanttilaskenta, tulevaisuus, näkymiä. Nimenomaan virtuaalitodellisuus, VR, AR, aivan. Tällaista asiaa. Vähän popkulttuuritiedejuttu. Kyllä, nimenomaan, että ei mennä ihan sinne nippeli-asioiden puolelle, vaan pysytään konsepteissa. Kyllä. Joo. Mutta eiköhän tämä aika niin kuvaa, että mitä me haetaan tällä ja millaisia keskusteluja me halutaan käydä lävitse teidän kanssanne. Hyvät kuvat. Kyllä. Alright. Okei, lähdetäänkö me tämän päivän aiheeseen? Kyllä, lähdetään tämän päivän aiheeseen. Vedetäänkö tähän tämän jingle väliin? Vedetään. Okei, tässä on jingle. Tervetuloa takaisin päiväkahvitieteen pariin. Ja mennään tämän päivän aiheeseen. Joo. Ja tämän päivän aihe on Isä Musk, eli Elon Musk. Miksi me keskustellaan Elon Muskista, Topi?
No Elon Muskista puhutaan, ensinnäkin sen takia, että mä olen tämän fanboy. Niin on minäkin. Niin kuin sinäkin. No siis Elon Musk on tällä hetkellä otsikoissa jatkuvasti. Jos yhtään lukee tiedettä tai niin kuin elektroniikkaa tai teknologiaa yleisestikin, niin aina tulee Elon Muskin nimi nykyään esille. Ja siellä on tosi paljon puhuttavaa mun mielestä Elon Muskista, ja ei pelkästään siitä, mitä hän tekee, mitä hänen firmat on, mutta myöskin hänen ideologiastaan. Ja musta tuntuu, että Elon Musk on nimenä monelle tuttu, mutta tosiaan hänen tarinansa ja se, mitä hän haluaa tehdä, niin se ei välttämättä ole niin tunnettu. Kyllä. Joo, se on itse asiassa yksi syy, minkä takia me ollaan tässä. On juurikin tämä häiskä Elon Musk. Kyllä. Eli on keskusteltu paljon hänen firmoistaan ja hänen ideologiastaan ja kuinka hän puskee tiedettä tai teknologiaa eteenpäin. Niin sen vuoksi ensimmäisessä podcastissa on aiheena nimenomaan puhtaasti Elon Musk. Kyllä. Ja hänen firmansa ja elämä, kaikkeus. Mutta se on tosi kiinnostava hahmo. Monestakin syystä hän on niin erilainen monella tapaa kuin muut teknologiayrittäjät. No just ja hänen ympärilleen muodostuu tämmöinen vähän niin kuin kultti, että sillä vitsaillaan tästä isä Muskista. Eli koska moni puhuu hänestä niin tämmöistä niin maailman pelastajahahmona ja että hänellä on Messia-syndrooma. Messias, ei Messia. Finglish. Messias-syndrooma ja muuta. Mutta hän on hyvin niin kuin voimakas hahmo ja hän on tehnyt isoja juttuja ja varsinkin viimeisen muutaman vuoden aikana hänen firmansa on lyönyt lävitse. Kyllä. Juuri näin. Eli viimeistään tuossa SpaceXan ja Teslan menestyksen myötä, niin mies on noussut kyllä niin kovaan huutoon teknologiamaailmassa, että ei voi jättää niin kuin huomioimatta. Kyllä. Eli vähän nopeasti Elon Muskista, niin mennään niin kuin yksityiskohtiin hänen tarinastaan. Eli Elon Musk on siis hän on johdossa, Teslan ja SpaceXin johdosta. Tesla tosiaan on tämä sähköautovalmistaja. Siis on paljon muutakin kuin sähköautovalmistaja, mutta se on se, mitä niin tämä firma yleisesti tunnetaan. Sen lisäksi SpaceX, joka on tällä hetkellä yksi ainoista yksityisistä avaruusfirmoista, ellei jopa ainoa. Joka toimittaa ISS:lle tavaraa. Niin, kyllä on muitakin, jotka kiertoradalle tuo tavaraa, mutta ainoa yksityinen firma, joka ISS:lle on saanut sopimuksen. Kyllä. Ja siellä on aika isot suunnitelmat heillä, mitä niin kuin eteenpäin menemisestä. Sen lisäksi Elon Muskilla on Solar City, on yksi aikaisemmista, eli puhutaan aurinkoenergian valjastamisesta hyötykäyttöön. Sitten on sitten on näitä uudempia firmoja, eli niin kuin, Neuralink on tämä viimeisin. Joo. Itse asiassa toisiksi viimeisin. Niin, kyllä. Nykyään toisiksi viimeisin. Joo, siis niin kuin kyllä tuli vielä yksi uusi, mä en tähän hätään muista sen nimeä. Boring Machine, The Boring Company. Boring Company, kyllä aivan, koska se on niin tylsä nimi, niin ei sitä voi muistaa. Eli Boring Company. Joo, vaikka puhutaan maan kaivamisesta. Kyllä. Tunneleiden rakentamisesta. Tunneleiden rakentamisesta ja ruuhkan eliminoimisesta kyllä. Suurissa kaupungeissa. Kyllä. Sitten hän on ollut mukana myös tässä Hyperloopissa. Hän oli vähän se niin kuin töykäisemässä sitä eteenpäin, tai työntämässä eteenpäin sitä projektia, vaikka hän ei varsinaisesti itsellään, hän ei ole firmaa sen puolesta, mutta hän on vahvasti mukaan sen niin kuin idean luomisessa. Kyllä. OpenAI. Joo, kyllä. Avoin AI, avoin tekoäly, keinoäly. Kyllä. Avoin keinoäly, juuri näin. Joo. Unohdetaanko me jotain? Onko siinä Muskin firmat? Siinä taitaa pääosin olla. Joo, tämänhetkiset firmat. Joo. Mutta eihän hän niin kuin yksi päivä vaan aloittanut ja päättänyt laittaa Teslaa tai SpaceXia pystyyn. Joo. Vaan miehen matka lähti Etelä-Afrikasta itse asiassa. Joo, 1971. Mä taas kysyin Googlelta juuri. Kysyit Googlelta, joo, hyvä. Ehkä 71, ehkä hän on, 46? Miten matikka toimii? Kyllä joo, vahvistan. Kyllä. 46 tänä vuonna. Kyllä. Etelä-Afrikkaan kaveri alun perin. Ja hänen isänsä, jos mä oikein muistan, isänsä on Etelä-Afrikkaan ja äitinsä on Kanadasta. Kanadasta? Joo, wow. Eikä se toi hänet pois sitten Etelä-Afrikasta. Aivan, joo. Kanadan kautta hän jenkkeihin taas tullakin. Joo, kyllä. Hän on 17-vuotiaana hän lähti Kanadaan. Opiskeli Etelä-Afrikassa ja
ja sitten jatko opintoja ja sitten Kyllä. Joo, siis tämmönen perus college dropout, eli ei kollegessa viihtynyt kovin pitkään, mutta että aika pitkälle on sieltä ponnistettu kuitenkin. Kyllä. Ja itsehän niin tavallaan se ensimmäinen iso juttu oli tämä X.com, mikä sitten yhdistyi PayPaliksi. Kyllä. Eli hän veljensä kanssa perusti, oliko se, jos mä tein ihan väärin muista, X.com oli se hänen ensimmäisen firma. Siinä on joku sitä ennen vielä oli, mutta se on se itse firma, mikä sitten yhdistyi PayPaliin myöhemmin. Ja hän tosiaan niin veljensä kanssa kirjoitti tämän firman silloin, kun oli iso internetboomi alkuun. Kyllä. Ja kukaan ei uskonut, että internetistä voisi tulla mitään. Ja hän lähti sitä tekemään ja sitten tuli ihan menestyksekäs juttu. Joo, ja tosiaan sitten me myi sen X.comin, jo tarkistin, se on X.com nimenomaan, ja sen myynnin johdosta siitä sitten pääsi syntymään yhdessä, mä en muista mikä se oli se toinen firma, mutta PayPal tuli niistä firmoista ja hyvät massit. Joo, siitä, eikö se ollut 180 miljoonaa? 180 miljoonaa tästä myynnistä. Niin, hänelle itselleen nimenomaan. Kyllä. Elikkä ihan hyvän palkkapäivän tilas siinä yrityksen myynnillä. Ja sitten tietysti siitä eteenpäin, että sen sijaan, että hän on jäänyt laakereilleen ja niin kuin nauttimaan valtavasta myynnistä ja omaisuudesta, niin hän päätti, että pitää tähän lisää. Kyllä. Ja tuossa olisi vähän aukaista vielä, että minkä takia? Joo, no itse asiassa olin sanomassa sitä, että niin kun yleensä tässä vaiheessa, kun ihmiset saa noin paljon rahaa, siis miljoonia, 180 miljoonaa, niin yleensä se menee siinä vaiheessa siihen, että ruvetaan sijoittamaan toisten rahoja. Kyllä. Kyllä. Elikkä siinä vaiheessa sulla on tavallaan uskottavuutta muiden silmissä, jotta muut uskaltavat sijoittaa sinuun. Ja sen jälkeen sä käytät heidän muiden rahoja sitten seuraavan firman niin kun pystyyn laittamisessa, mutta että Musk otti ja investoi itse. Joo, kyllä, vähän eri lailla. Vähän eri lailla, nimenomaan. Että hän ei siinä tavalla niin jäänyt missään nimessä laakereille lepäämään, eikä myöskään niin halunnut tehdä sitä riskittömästi, sitä seuraavaa harppausta, vaan nimenomaan niin lähti juuri sen, mikä itse näki parhaaksi. Kyllä. Ja tuosta niin parhaaksi näkemisestä vielä, että mä just luin tosiaan artikkelia Muskista, ja hän puhui sitä, että minkä takia hän opiskeli. Ja mikä ajoi häntä eteenpäin niin oppimaan uutta. Ja hän silloin niin kehitti mielessään, mä en osaa sanoa, mikä ikäinen hän oli, mutta ennen kuin hän aloitti firmojensa, että mitä hän tekee, millä olisi suurin positiivinen vaikutus mahdollisesti ihmiskunnalle. Ja kollegissa oli tämä pohdinta. Kollegissa, kyllä, eikä lukiossa. No niin, kyllä. Vähän niin kuin lukiossa. Vähän niin kuin lukiossa, kyllä. Eli että tosiaan, että mitä mä voisin henkilökohtaisesti tehdä, jotta ihmiskunnalla olisi parempi olla täällä maassa ja hyvä tulevaisuus. Ja hän silloin kirjoitti, jos mä korjata, jos mä menen väärin, mutta hän kirjoitti usean niin kuin, tämmöisen aiheen piiriin, mikä hänen mielestä on tärkeää. Ja ensimmäisen oli internetti ja internetin kehittäminen ja niin kuin, se mitä se voi tehdä ihmiskunnalle. Puhuttiin niin kuin uusiutuvasta energiasta, että saadaan energiamalli hyväksi ja niin kuin, kehittäväksi ja ei saastuttavaksi. Sitten tietysti toi avaruusmatkailu, tai matkailu, vaan avaruuseksploraatio. Niin nimenomaan, kyllä. Tekoäly. Ja sitten tuli vielä toi gene editing, eli geenimanipulaatio. Kyllä. Check. Tarkistettu. Joo, kyllä, kaikki tuli siellä. Joo, mutta se on sillä niin kuin ihailtavaa tietysti, että on ensinnäkin se, että sä oot niin kuin ideologisti. Mm-hmm. Että sulla on joku idea, millä pohjalta sä lähdet tekemään, mitä sä elämässä teetkään. Ja puhutaan nuoresta 15-16-vuotiaista kaverista, joka ajattelee tällaisia pohdintoja. Niin. Se on ihan hyvä alusta. Niin, nimenomaan kollegin ekana vuonna. Aivan. Koska hän ei toiselle enää osallistunut. Kyllä. Elikkä niin just tosiaan 16 kesäisenä, niin ajattelee, että mikä olisi tärkeää, jotta me ihmiskuntana niin kuin voidaan hyvin ja selviydytään tästä kaikesta myllerryksestä, niin se on aika käsittämätöntä, koska ei mulla, vaikka paljon ajattelinkin, niin siinä vaiheessa ei ihan tuolla tasolla liikkunut ajatukset. Aivan. Ja me ollaan kuitenkin jonkin verran Muskia nuorempia. Niin, nimenomaan. Et siihen nähdään vielä, meillä kuitenkin Nintendo oli jo. Joo. Totta. No joo, mutta se on niin kuin tavallaan hänen pohjana.
Kyllä. Ja sitten tosiaan PayPal myytiin ja tuli rahat, sitten vähän sijoitettiin niitä. Niin. Ja en voi oikein sanoa sijoitukseksi, koska hän vaan kaatoi sitä rahaa niihin firmoihin. Niin, no niin, kyllä. Ihan totta. Eli periaatteessa niin omilla rahoillaan perusti. Kyllä olihan siinä, toki sinne tuli myöskin muita sijoittajia, niin kuin SpaceXaan ja Teslaankin heti. Kyllä. Mutta että niin kuin, kyllä se omasta pussista aika kovalla kädellä antoi siinä ensimmäisenä vuosina. Joo, ja nimenomaan siihen asti, että jossain vaiheessa piti miettiä, että onko vaan rahaa vuokraa. Kyllä, nimenomaan. Joo, mä muistan myös tämän sitaatin jostain joulusta, jossa hän miettii, että meneekö tämä nyt tässä. Ja sitten nimenomaan joulupäivänä saa vahvistuksen siitä, että hänellä on sijoitus tai rahoitus. Sijoittaja, niin, nimenomaan rahoitus varmistunut, että hän pystyy jatkamaan SpaceXaa ja että kaikki ei kaadukaan tähän, että rahat vaan yksinkertaisesti loppu. Kyllä. Ja tosiaan, sitten SpaceX sai rahoituksen, se onnistui neljännessä laukaisussaan ja siitä mennyt eteenpäin. Ja Tesla on mennyt kanssa ihan hyvin. Ja se Roadsterin teki ensin. Ja... Kyllä, ja se on just itse asiassa Tesla kuvastaa todella hyvin, miten Muskin mieli toimii. Just siltä, niin kun, hänellä on joku tietty päämäärä, niin sitten hän vaan niin laskelmoi, että mitä vaaditaan, jotta tähän päämäärään päästään, eikä tavallaan häkeily siitä, tavallaan sitä ensimmäisestäkään askeleista. Kyllä. Eli mikä saattaa vaikuttaa todella utopisesta niin kuin ihmiselle, niin kaverilla on vain päämäärä, että mun täytyy tehdä maailman paras auto yksinkertaisesti. Kyllä. Ja jotta mä pääsen niin tekemään sitä halpamallia, niin mun täytyy ensin niin pari vähän kalliimpaa ja myydä ne, ja niiden voitoilla sitten niin tavallaan suunnitella se kaikkein halvin malli näistä. Ja niin kuin, yksittäisestä sijoittajasta, jolla on muutama 100 miljoonaa tai muutamia kymmeniä miljoonia käytössä, niin se saattaa tuntua vähän utopistiselta. Kyllä. mutta mies vaan ei häkeily yksinkertaisesti tällaisista asioista. Pienistä kompastuskivistä Nimenomaan. Kyllä. Ja me käydään kohta vähän läpi vielä tarkemmin niin kuin Teslaa ja SpaceXia ja noita muita firmoja. Mutta siinä on niin kuin, mun mielestä aika hyvä pähkinänkuori, kuka Elon Musk on. Kyllä. Tai niin kuin, vähän tuosta niin biosta. Kyllä. Bio, eli elämäkerta. Thanks. Ole hyvä. Joo. Ja nykyään tosiaan miehellä menee hyvin, hänen nettoarvonsa taitaa olla 15 miljardia. Niin, kyllä, tällaista. Miljardeissa pöydetään. Miljardeissa. Tesla on tällä hetkellä on Amerikan, eikä Yhdysvaltojen arvokkain niin kuin autovalmistaja. Et se on ohitti Fordin ja General Motorsin tuossa pari kuukautta sitten. No kuukausi sitten suurin piirtein. Tästä päivästä, eikä nyt on. Mikäs nyt on? Toukokuun alku. Toukokuun alku, kyllä. Joo. Kyllä. Eikä miehellä pyyhkii hyvin. Joo, ja SpaceX on, sieltä on Heavy Falcon on tulossa, eikä hän on seuraava rakettimalli tänä kesänä parin kuukauden päästä. On laukaisu siitä ja siellä on myös kirja ihan täynnä noita tilauksia. Kyllä. Kyllä kalenteri on täynnä rahteja kiertoradalle ja se on erittäin hyvä uutinen kyllä sen firman osalta. Kyllä. Eikä siinä mennään. Alright. Nyt vähän tietää enemmän kuka Musk on, niin kuin, tai mistä hän on tullut. Kyllä. Mistä hän on tullut. Alright. Nimenomaan. No pitäisikö sitten seuraavaksi käydä vähän läpi niitä firmoja vähän tarkemmin, että mitä ne oikeasti on. Siinä menee hetkiä. Ja sen jälkeen me käydään sitten vielä läpi se Muskin ideologiaa vielä vähän ja siihen me ruvetaan sitten ensimmäinen podcastin lopettelemaan. Mutta nyt on vähän puoliväli jingle. Puoliväli jingle. Tervetuloa takaisin tauolta. Ja pureudutaan nyt vähän niihin Muskin firmoihin, joita oli nimenomaan Tesla, SpaceX, SolarCity, OpenAI, Boring Company, Neuralink ja sitten vähän Hyperloopia. Vähän Hyperloopista, kyllä. Hypetetään Hyperloopia. Kato, mä keksin ton ihan itse. Wow. Joo. Me aika paljon puhuttiin jo Teslasta ja SpaceXstä, mutta jos käy vähän tarkemmin niin kun niitä firmoja läpi, että mitä ne oikeasti tekee, mitä niin kun käytännössä se on meille. Kyllä. Mitä se käytännössä on meille? Tesla. Maailman paras auto.
maailman coolain gadgetti. Kyllä. Joka on myös auto. No joo, no siis Teslasta ensinnäkin tosiaan, että se on tuolla, missä se nyt onkaan? Kaliforniassa on firma pystyssä. Palo Alto, eikö se ole? Palo Alto. Ei Palo Auto, vaan Palo Alto. Palo Alto, kyllä. Paikka. Kyllä. Joo, jos mä oikein muistan. Kyllä Palo Altossa taitaa olla. Ja siis Tesla tekee tällä hetkellä autoja, noita paristoja ja akkuja, taloakkuja sekä myöskin verkkovirta-akkuja tällä hetkellä, mikä on niin kuin ne isoimmat tuotteet heillä. Plus sitten SolarCityn kautta, että SolarCity ja Teslahan on nykyään sama firma. Kyllä. Eli sitten se sama firma tuottaa myöskin aurinkopaneeleja sekä niin kuin aurinkokennoja. Kyllä. Palataan niihin kohta, mutta että niin kuin Tesla, niin se on nykyään paljon enemmän kuin pelkkä auto. Kyllä. Autofirma. Elikkä joo, ja niin kuin tuossa tuli mainittua, niin maailman coolain gadgetti. Silloin kun ensimmäistä kertaa näin Teslan, se ei ollut Roadsteri-aikaa, vaan nimenomaan sitä S-mallia. Okay. Tai milloin kun törmäsin ensimmäistä kertaa Teslaan, niin kyllä se, mä näin siitä semmoisen nimenomaan gadget, mitä se nyt se kääntää hilavitkutin arvion tubessa. ja se vaikutti kyllä just sellaiselta niin kuin nörtin märältä unelmalta. Kyllä. Elikkä niin uskomattoman seksikäs auto. Okei, mä en halua kuvitella mitään nörtin märkää unelmaa. Älä sitten. Tosi myöhäistä. Niin nimenomaan. No joo, mutta se kuva on jo sun päässä. Kyllä se on myöhäistä. Mutta siis toivottavasti ei teidän. Niin, siis Tesla on tulevaisuuden auto monella tapaa. Teknologia on hyvin erilaista ja Tesla on siis puhtaasti sähköauto. Puhtaasti sähkö. Ja se lähti sillä idealla, että pitää tehdä maailman tehokkain auto, mikä on saman aikaan maailman turvallinen auto ja mahdollisesti myös maailman seksikkäin auto. Kyllä. Joo, ja nimenomaan... Niin. Puhutko siitä? Ja paras. Ehkä mahtavin. Sorry. Ja väänteellä löytyy. Joo, kyllä. Mutta joo, ja siinä on kyllä aika hyvin onnistuttu nimenomaan siinä, että pyritään olla paras kaikessa. Jos tykkää polttomoottoriautoista, niin okei, siinä se ei voita. Vaihteet puuttuu. Ja vaihteet puuttuu, totta. Ihan totta. Mutta että niin kun, just se, että se auto käyttää sitä omaa navigointia. Miksi sitä kutsutaan? Se ei ole autopilotti, vaan se on... Autopilotti. Onko autopilotti? Sitä on paljon puhuttu, että se on vähän huono nimi. Niin. Monista on kritisoinut, että autopilotti on huono nimi, koska se viittaa aivan. itse ajavaan. Kyllä. Mutta se on... Assisted niin, taitaa olla se. Kyllä, se on avustettu ajotoiminta, mikä tällä hetkellä, ja heillä on jo siis olemassa niin kuin itse ajava malli. Montakin niitä, mutta se ei ole vielä. Joo, ja vaatii myöskin lisensointia niin kuin valtioiden taholta. Kyllä. Jotta se saadaan sitten niin kuin itsekseen liikennöimään tuonne teille. Mutta tosiaan niin kun sähköautona, eli siinä on kaikki nämä akut on siellä autopohjassa, mikä tarkoittaa, että siellä on hyvin matala on painopiste, mikä tekee sitä hyvin vakaan autona, että se hyvin helposti se ei käy ympäri. Kyllä, joo, ja se on erittäin tärkeä myöskin sille Roadster-mallille, joka tuli silloin ensimmäisenä nimenomaan. Se on hyvä ohjattavuus just sen takia, koska painopiste on matala just niiden akkujen vuoksi. Että se oli erittäin hyvä ominaisuus KO-autossa. Kyllä. Ja tietysti yleisesti kun puhutaan sähköautoista, niin tulee heti ihmiset tulee vähän sellainen ängstisiä, että no eihän sillä pääse pitkälle ja siinä ei ole tehoja tarpeeksi ja se ei ole niin käytännöllinen. Just näin. Joo, ne on niin ensimmäiset uskomukset tavallaan sähköauton, että akut ei kestä ja ne ei ole pitkäikäisiä. Ja varsinkaan Suomessa. Suomessa ei mikään tämmöinen. Täällä tulee pakkanen ja talvi, niin sehän kuolee ja sitten pitää vaihtaa. Kyllä. Ei ole tehty Suomelle. Ei, eikä mikään on tietysti vähän. Norjalle se on kyllä. Norja pärjää ihan hyvin. Totta. Mutta siis ihan totta, että se on vähän semmoista mun mielestä vanhaa uskomusta. Parikymmentä vuotta sitten asia ehkä oli näin, että jos puhuttiin 80-100 kilometrin säteestä yhden latauksella, niin se saattaa aiheuttaa tiettyjä niin kuin ongelmia. Mutta nykyään noin 400 kilometrissä pyöriä niin kuin
Joo, 300-400 taitaa olla se perusakkukesto noissa. Mitä pystyy nostamaan sitten niin kuin paremmin. Niin, nimenomaan, että jos hommat isomman tankin autoon, niin pääset myös pidemmälle sitten. Mutta että mikä on, joo, tämä on se yksi asia, mitä myöskin Tesla yrittää, tai minkä he ottavat huomioon, että joo, että et sä yhdellä latauksella pääse niin kuin vielä kovin pitkälle niin kuin esimerkiksi Suomen päästä päähän edes. Kyllä. Mutta että ei bensiiniautollakaan täytyy tankata. Niin, kyllä. Eli nimenomaan nämä charger-pisteet, niin sen verkoston luominen on yksi elinehto juurikin näille sähköautoille. Hän just ihan vastikään niin ilmoitti, että tänä vuonna nimenomaan, niin kuin monen kolmonen tulee, mihin palataan kohta, niin ne tuplaa niin kuin sähkölatausasemien määrän maailmanlaajuisesti. Kyllä. Mikä tarkoittaa totta kai sitä, että sitten niitä tulee lisää ja yhä enemmän mahdollista mennä pitkiä matkoja myöskin näillä sähköautoilla. Ja tietysti se pointti on siinä, että hyvin harvoin sä ajat 400 kilometriä eteenpäin pitämättä taukoa. Ja se arvioitu niin kun latausaika on noin puoli tuntia, millä sä lataat sen akun noin 80%. Että jos ei se viimeisen 20% lataaminen kestäisi huomattavasti pidempään, että se on se arvio, että sä lataat sitä noin 80%. Ja kyllähän sitä ihan selkeästi on etuisuuksia. Mä muistan, mä puhuin itse asiassa veljelläni just asiasta, varmaan muutama vuosi takaperin jo puhuttiin sitä, että mitä, niin hän käy siis, hänen työmatkansa kotoonta töihin on noin 40 kilsaa, 50 kilsaa. Heittelen numeroita. Ja sitten oli just puhetta tästä, että jos hän niin päivässä ajaa 80-100 kilometriä, ja joka työpäivä. Ja sen sitten lähtee kertomaan niin kuukausilla ja vuosilla ja muuta, että mikä se konkreettinen säästö jo tulee sitä polttoainekuluista itsestään. Totta kai sähköäkin maksaa ja muuta, mutta että se niin käytäntö on, niin käytännössä sä tunnet sen niin kuin lompakossa jo. Kyllä sen joo. On se huomattavasti edullisempia kilometrejä ottaa sitä verkkoon pistorasiasta sitä energiaa, bensaa. Kyllä, kun että tankata sitä bensiiniä. Aivan. Ja sitten jos totta kai tehokkuus, niin sehän, mikä uusin malli taisi mennä, uusin niistä Model S-malleista on maailman nopein massatuotettu auto. Onko näin? On. Meneekö yli 400 kilsaa? No se tarkoittaa nopeudella niin kuin 0-100. Kiihtyvyyttä. No ei sitten mitään. Ei tämä yli 400 mennä, mutta en ole ihan varma. Pitäisi tarkistaa. Kumpa meillä on joku tapa, millä voitaisiin tarkistaa, että kuinka kovaa Tesla menee maksimissa. Joo, mutta kiihtyvyys on ihan selvä juttu. Että se on ehdottomasti niin kuin kiihtyvyys ja vääntö on siinä se, mikä ratkaisee nimenomaan. Että... Kyllä. Mutta eikä tosiaan Tesla on hieno auto omasta mielestäni ja siellä on isoja juttuja tulossa. Totta kai niin sähköautoilusta tulee aina myöskin niin ympäristöystävällisyys mieleen ja moni sitäkin tavallaan kritisoi, että kyllähän se sähkökin pitää tuottaa jollakin tavalla, että kyllähän se hiili tuottaa, että mitä enemmän sä käytät sähköä, niin sitä enemmän menee hiilituotantoa tai millä muulla sitä sähköä tehdäänkään. Mutta onhan se totta kai hieman vähemmän samalla kuin bensiinistä ja hyötysuhde on isompi ja sitten se on se seuraava askel. Kyllä, joo, nimenomaan. Miksi jäädä sitten tähän? Niin, miksi tyytyä siihen fossiilisella energialla tuotettuun sähköön, eli niin kuin taas siis fossiilisähköön ylipäätään. Kyllä. Sitten täytyy myöskin puhdistaa muu energiatuotanto. Niin, kyllä, mutta kaikki ei voi tehdä kerralla. No nimenomaan, jostain täytyy lähteä. Ensin pitää luoda se tarve sille. Kyllä, juuri näin. Mutta tosiaan, löytyykö? Joo, eli se oli nimenomaan tämä kiihtyvyys. Joo. Kiihtyvyys record, siis ennätys, mitä Teslan S-malli on rikkonut. Joo. Eikä Tesla tosiaan siellä on nykymalleissa se Roadsteri on vielä, Model S, mikä on tämmöinen sedan-tyyppinen, sitten on Model X, mikä on vähän tuollainen niin kuin SUV. Katumaasturi, kyllä, missä on ne Falcon Wingsit. Falcon Wings, ehkä parasta, no kuitenkin. Nimenomaan. Joo. Ja just toi puhui jollekin tästä, en muista kelle taas, juttelin asiasta, mikä sanoi, että no eihän ne ovet mahu auki missään. No itse asiassa ne vie vähemmän tilaa. Ne vie huomattavasti vähemmän tilaa. Kyllä.
No joo, kyllä. Nämä on näitä vanheus. No ne on niin mutta juuri näitä. Mutta ei voi syyttää ketään. Ei pidäkään. Ei täällä näy niitä. Ei näy. Ja totta kai sun niin ensimmäinen logiikka on se, että ne aukeaa niin suoraan ulospäin. Kyllä. Eihän mahdu mihinkään. Mutta te tuu mieleen, että no ehkä siinä voi suunnitella erilainen. Niin nimenomaan. Ehkä se on otettu huomioon, että se täytyy niin parkkiruudussa saada auki, missä se ovi. Kyllä. Ei käy sitä tilannetta. Ja tosiaan sen lisäksi, että nyt on niin isot hetket käsillä, ehkä Master Plan 1 on tulossa täyteen, eikä Elon Muskilla on tämmöiset niin pääsuunnitelmat, mitkä hän on luonut aikaa sitten. En tiedä, ehditäänkö käymään niitä lävitse tässä, mutta kuitenkin oli ideana se, että viimeisen vaiheen niin Teslasta on kansanauton tuottaminen, mikä on kansalle. Että on normaalista sähköautosta niin koetaan, että se on niin varakkaiden auto. Kyllä. Joo, niin tarkoituksena oli luoda nimenomaan kansalle affordable, siis halpa. Niin. Semmoinen se on mahdollista. Semmoinen, että tuntuu, että se voi ostaa. Niin, ettei tarvitse olla miljonääri, että sä voit ajaa sähköllä. Niin, kyllä, eli niin se on, mitä se on, 35 000 dollaria. Niin, tällä hetkellä se on se arvio, se 35 000 dollaria. Ja se autohan se julkistettiin, puolitoista vuotta taitaa sitä ensimmäistä olla jo. Onko se on sitä vuosi? En muista. Mennään niin sekaisin. Ja kuitenkin niin siellä oli niin melkein 500 000 neestä ja 30 000 varausta niitä yhteensä. Kyllä. Niin ihmiset antoi tonnin varaukseen, että he saavat sen auton ensimmäisenä. Joo, kyllä. Se on vähän tommoinen niin kulttiseuranta, vähän niin kuin Apple-seuranta. Aivan, ihan totta. Kyllä, erittäin hyvä analogia, koska niin kuin Kiitos. Applen tuotteita jonotetaan ihan samalla tavalla kuin Teslan tuotteita nykyään. Kyllä. Ja nimenomaan ennakkovarauksia otetaan autoista ennakkovarauksia. Aivan. Hintaero on vähän erilainen. No on vähän erilainen. Se tietysti kertoo, että miten paljon porukkaa tykkää näistä autosta. Niillähän on parhaat, niin kuin, yhdet parhaista niin kuin, kuluttajapalautteista. Kyllä. Ellei jopa the paras. Niin, joo, no varmasti löytyy the paras joku muukin firma, mutta että niin kuin nimenomaan, että jos on jotain ongelmaa auton kanssa, niin yleensä sieltä kyllä Tesla vastaa hyvin nopeasti. Kyllä. Ja Twitterinkin välityksellä on kuullut, että ihmiset on saanut myöskin firman kiinni. Joo, aivan. Muskihan on ihan... Muski on ihan hyvä tässä twitteröinnistä. Kyllä. Niin Twittaa ahkerasti Teslan ja SpaceXen asioista. Joo, kyllä. Ja vähän kaikkea muutakin. Ja vähän kaikkea muutakin. Hän on mediahahmo. Kyllä. Joo. Ja yksi asia, mikä haluan vielä Teslasta mainita, on turvallisuus. Että sehän on saanut yksiä parhaita turvallisuusluokituksia autona. Kyllä. Joo, että se on niin kuin, käyttäjille tuntuu, että se on niin kuin, totta kai iso asia. Joo, kyllä turvallisuus oli yksi asia, mutta mä muistan sen ensimmäisen arvion siitä Model S:stä, niin se, just koska se oli niin turvallinen, niin se rikkoi niitä arvosteluskaaloja, eli niin kun sai niin kun 110/100 pistettä jossakin arvostelussa. Ja yksi asia oli just tämä, että se on niin pirun turvallinen auto. Joo, kyllä. Ja mitäs vielä? No sitten pitää totta kai mainita vielä sitä itse ajavuudesta. Että se on heille iso tavoite, että saadaan autot teille, mitkä ajaa itseään turvallisuuden takia. Juuri näin. Ja tämä on se, mikä on, sitten päästään niin filosofian puolelle mun mielestä. Joo. Että se, missä, niin tämä kysymys, että kuinka monta, niin miten asetteisiin, kuinka monta onnettomuutta on sallittavaa, että itse ajavat autot ajaa, jos se on parempi kuin mitä ihmiset. Niin, nimenomaan. Kuinka monta kuolemaa tai onnettomuutta täytyy välttää, niin, kyllä. Jotta se koetaan turvallisuus. Jos puhutaan statistiikasta, mä tietysti tunnen paremmin, kun aihe on amerikkalainen, niin heidän statistiikkaa, että he sanovat, että noin 40 000 auto-onnettomuutta vai periaatteessa kuolemaa. 40 000 niin kuolemaa per vuosi on liikenteessä niin ihmiskuskeilla. Että jos sen saa tiputettua 30% niin itse ajavuuden takia, mutta silti tulee onnettomuuksia vielä, niin onko se sen arvosta? Pystyykö yksilö ymmärtämään isoa kuvaa silloin, kun tapahtuu itselle? Että jos sä ajat itse ohjautuvaa autoa ja sulla on onnettomuus, niin voitko sä hyväksyä sen statistiikan? Kyllä. Siis niin kun, jos puhutaan yksilön tasolla, niin tuskin voi hyväksyä. Mutta että se on yhtä iso niin kun, uhkapeli lähtee niin itse ajamaan sitä autoa. Kyllä. Aina kun sä astut autoon, niin se on tämä on periaatteessa turvattomin matkailumuoto tällä hetkellä. Statistiikasta. Kyllä, joo.
Joo, näin on, koska niitä tapahtuu yksinkertaisesti niin paljon ja autoja on vaan niin paljon liikenteessä. Kyllä. Joo, just se, että niin kun, jos sä pystyt vähänkin niin kun, laskemaan näitä kuolemien määrää tai kolaareiden määrää ylipäätään, niin eikö se ole jo parempi siinä mielessä, kun että vaan kaikki tyydytään ajamaan itse ja tehdään joka tapauksessa niitä inhimillisiä erehdyksiä. Kyllä. Niin kun, tähän ehkä voin kuvitella palataan, kun puhutaan keinoälystä, ja just niin kuin tulee mieleen niin kuin lääkärit ja diagnosointi. Kyllä. Että se, että jos on keinoäly pystyy diagnosoimaan 95% oikein ja lääkäri 85% oikein, että heitä näitä numeroita päästäni. Kyllä, esimerkin vuoksi. Niin onko se 5% hyväksyttävä? Kyllä. Se on siis se 5%, mitä se tekee väärin. Niin, keinoäly tekee väärin, kyllä. Joo, samanlaisia asioita. Mutta se on seuraava podcasti. Kyllä joo, ei oteta siihen sen enempää. Hei, puhutaan toista akkuteknologiasta. Puhutaan, joo. No, akkuteknologia. Joo, hyvä. Sitten voidaan siirtyä seuraavaan aiheeseen. Nimenomaan Teslan sisällä. Kyllä. No, akkuteknologia on niin kasvamassa, jos ei yhtä isoksi, niin lähelle yhtä isoksi teknologiaksi Teslan sisällä kuin Teslan autot. Ja tietysti Suomellehan tämä on iso juttu. Tällä hetkellä ei tiedetä, mutta nyt on puheessa taas ollut, että mahdollisesti Suomi olisi gigafaktoria niin kuin ollaan hakemassa, mikä olisi tuonne Vaasan kulmille olisi tulossa. Ja mä luin tästä, itse asiassa oli Kauppalehdessä, olisiko ollut eilen peräti, oli niin kuin nimettömästä lähteestä. Tämä on aina hyvin luotettava lähtökohta artikkelille. Kyllä. Mutta nimettömästä lähteestä tällä hetkellä, niin kuin, siis Elon Musk on niin kuin ilmaissut pari viikkoa sitten, että hän haluaa neljä uutta gigafaktoria globaalisti rakentaa, ja hän on ilmoittanut niin tämän vuoden aikana. Ja Suomi on yksi mukana näistä niin kuin maista, ketä on hakenut sitä, ja Euroopassa ilmeisesti tällä hetkellä Suomi ja Tsekki on niin kuin kovimmilla tässä kilpailussa, ja ilmeisesti niin kuin Suomi on vähän niin kuin johdossa. Mutta tämä on niin kuin tosiaan lähteistä, mitkä ei ole ilmoittanut itseänsä. Mä en tiedä, ehkä hypettämistä on niin kuin joo, voiko olla, että joku olisi myöskin itse yrittänyt parantaa omia asemia juuri vuotamalla tämmöisen. Ehkä. Tosi se ei ollut suomalainen, vaan se oli niin kuin ulkomaista lähteestä. Joo. Mutta kuitenkin. Mutta joka tapauksessa palataan aiheeseen, eikä akkuteknologia ja miten he hakee tällä on se, että esimerkiksi taloakkuja tehdään. Totta kai akut ensinnäkin autoihin, mutta myöskin taloakkuja, jolloin sä pystyt tekemään omasta kämpästä sustainable aurinkoenergian avulla lähinnä. Joo. Kyllä, ja tämä nimenomaan lähti siitä koko akkuteknologian kehitys, koska jos sä aiot massatuottaa suuria määriä sähköautoja, sä tarvitset niihin akkuja. Ja se määrä akkuja, mitä Tesla olisi tarvinnut, niin ei vaan ollut tuottajia. Kyllä, maailmassa. Nimenomaan maailmassa ei ollut tuottajia tarpeeksi. Joten siinä vaiheessa ainut vaihtoehto on niin kuin, tehdä oma tehdas pelkästään akuille ja nimenomaan parantaa sitä akkuteknologiaa. Tuossa just päästään vähän poukkoilemaan ajatus, mutta first principle thinking. Eli tämä on mä taas jossain vaiheessa luin tästä niin kuin ideologiasta, että kun sä ajattelet asiaa, niin ajattelet niin ensimmäistä lähtökohdista. Ja siis perustuu akkuteknologista varsinkin, niin kuin Elon Musk käytetään first principle thinkingia tässä asiassa. Eli periaate on, että mä taas heitän näitä esimerkinomaisesti näitä numeroita, että saatat niin 1 kilowattitunti, sen valmistajan maksaa $300. Esimerkiksi. Mä en tiedä. Joo, ei perustu faktaan. Ei perustu faktaan millään lailla, mutta esimerkinomaisesti. Tämä on niin mielikuva, mikä on päässä, ja tämä on niin mitä kerrotaan. Ja sen sijaan, että sä uskot siihen mielikuvaan, niin sä et ottaa vaan sen selvää. Sä lähdet katsomaan, että mitä akku vaatii, mitä mineraaleja se vaatii, mistä ne pitää tuoda, mitä työvoimaa, kuinka pitkään ja muuta, niin päin poispäin ja edespäin. Ja sen pohjalta sä rupeat laskemaan, että onko se totta, se sun olettamus. Kyllä. Ja sitten sä rupeat löytämään, että hetkinen, että se ei ehkä ole totta, että mä uskon, että mä pystyn valmistamaan $100 per kilowattitunti tyylisesti. Että sä pystyt laskemaan niin kuin eksponentiaalisesti sitä hintaa tuottamaan se itse. Ja tältä pohjalta Elon lähti kanssa tähän asiaan, että okei, että hän rakentaa maailman suurimman akkutehtaan, koska hän pystyy tuottamaan ne niin paljon halvemmalla itse kuin mitä koko teollisuus tällä hetkellä luulee. Kyllä.
Joo, kyllä. Joo. Kelle tangentti, mutta erittäin asiallinen sellainen, koska tämä juuri kuvastaa sitä Elon Muskin ajattelutapaa ja filosofiaa siitä, että mitenkä hommat lähtee jostain tietystä asiasta liikkeelle. Eli Aivan. Jotta päästään jonnekin, niin täytyy ottaa joku toinen askel, nimenomaan akkuteknologia, että jotta voidaan tuottaa mahdollisimman paljon autoja ja jotta niissä on mahdollisimman hyvät akut, niin sitten täytyy vaan itse niin kuin rakentaa ne Kyllä, akut. näinpä. Kyllä. Joo, mutta siinäpä mun mielestä alkaa testata. Meillä on vielä 17 firmaa käymättä lävitse tässä. Kyllä. ei joku 6. Kyllä, mutta päivästä loppuu kohta tunnissa. Kyllä. Olisi näköjään voinut tehdä ihan oman podcastin pelkästään Teslasta. No näköjään. Ehkä me palataan Ehkä Teslaan. palataan. Todennäköisesti uusia uutisia Teslasta tulee kyllä. Joo. Pitkin tätäkin vuotta. Niin. Nyt joo, tosiaan. Model 3 pitäisi aloittaa tekemisen siitä niin heinäkuussa. Siellä, siis toimitukset vai? Ei vaan, niin toimitukset myös. Toimitukset, kyllä. Noin. Että se on sille isoja juttuja. Kyllä. Alright. Eikä siinä. Pitäisikö vetää tuohon jingle tuohon väliin? Niin vedetään jingle ja vedetään happea ja palataan sitten. Yes, check. Ja palataan takaisin aiheeseen, eli Elon Muskin firmoihin. Ja seuraavana meillä olisi vuorossa SpaceX. Kyllä. Eli lähdetään avaruuteen. Kiertoradalle. Nimenomaan, ehkä Marsilla jopa. No, niin, poistetaan tältä kiertoradalta. Kyllä, aivan totta. Ei pysytä kiertoradalla. Ei pysytä tälläkään. Joo, eli SpaceX on tosiaan Elon Muskin yksi niistä ensimmäisistä ja pääfirma. Mä voisin melkein väittää, että SpaceX on Muskin pääfirma. Laittamatta sanoja hänen suuhunsa, niin väitetään näin. Kyllä, mutta tämä on mun olettamus. Sen pohjalta, että mitä mä Muskia on seurannut. Totta kai hän on, niin kuin Tesla ja SpaceX on hänen ensimmäiset niin babynsä. Että totta kai hän 17 lapsen lisäksi, mitä hänellä on. Monta lasta hänellä on? Ei mitään tietoa. Mun mielestä 5. Kun hänellä on tripletsi, hän on 3 ja 2 ainakin. Kyllä. Ainakin 5. Tiedätte, 7 Edition. Joo, kyllä. No niin. Joo, toisaalta mä ymmärsin, että sua ei kiinnosta pätkääkään. Ei. No mutta hei, jos tää on niinku... No niin, eikä SpaceX eikä Muskin oikeat lapset. Kyllä. Eli SpaceX ja Tesla. Kyllä. Eli SpaceX on siis yksityinen rakettifirma, joka toimittaa asioita avaruuteen. Kyllä. Ja nyt ehkä viime aikoina SpaceX on ollut eniten ollut uutisissa räjähtävien rakettien puolesta viime vuonna, joka oli yksi valitettava laukaisu, mikä posahti tuolla alustalla. Mutta sen lisäksi hän on ensimmäisenä onnistunut tosiaan viemään yksityisen firmana ISS:lle viemään tavaraa. Kyllä. Joo. Plus sitten mikä on hyvin mielenkiintoista, että hän on tuonut sen raketin alas. Kyllä, ehjänä alas. Se on siinä se mikä itseä kiinnostaa kaikkein eniten, on just se, että käytetään uudelleen se raketin ensimmäinen vaihe. Hän on toki puhunut myös siitä toisen vaiheen uusia käyttämisestä, mutta että niin kuin askel kerrallaan nimenomaan, että se on todella suuri askel nimenomaan se, että pystytään uusia käyttämään se raketin ensimmäinen osa. Kyllä. Ja se puhumattakaan siitä, että se näyttää uskomattoman coolilta. Kyllä, mikä on tärkeää. Niin, mikä on tärkeää kaikessa, niin se nimenomaan, että se laskeutuu täysin autonomisesti sinne X:n kohdalle, mikä on maalattu ja mitkä pitää osua. Kyllä, joko merelle tai maahan. Niin, merelle tai maahan nimenomaan, kyllä. Molemmin. Ja vähän taustaa tuohon vielä, että tähän astihan aina se ensimmäinen vaihe, että se rakettivaihe on aina poltettu ilmakehässä. Kyllä. Eli se on niin kirjaimellisesti heitetty $100 miljoonaa poltettu menemään. Nimenomaan. Tai enemmänkin. Joo, ja se on nimenomaan se kaikkein kallein osa sitä koko rakettia. Kyllä. Tai se muodostaa suurimman osan siitä hinnasta, millä niin kun päästään kiertoradalle. Nimenomaan se ensimmäinen vaihe. Kyllä, koska painovoima on niin kova. Niin, nimenomaan maan pinnalla kaikkein kovin. Kyllä, paitsi jos olet flat earth. Niin. Scientist. Niin kyllä, sit painovoima ei ole olemassa. Kyllä. Palataan siihen vielä. Kaikki olisi niin paljon helpompaa. Kyllä. Joo, mutta joo, tosiaan kyllä vaatii niin valtavasti voimaa työntöä, että päästään kiertoradalle. Kyllä. Sen takia se ensimmäinen vaihe on se isoin vaihe sitä raketista. Mutta tosiaan nyt kun sen tuo alas, niin nyt ne laukasi ensimmäistä kertaa pari viikkoa sitten. Onko se kuukausia? On siitä jo kuukausi, kun se ensimmäinen uusi käytetty raketti kävi uudestaan kiertoradalla ja palasi onnistuneesti maahan. Kyllä. Mikä oli kyllä aivan huikea saavutus. Eli tämä on seuraava askel siihen, että päästään täysin uusiokäyttöisyyteen. Ja tosiaan minkä takia uusiokäyttöinen raketti?
on totta kai se, että saadaan avaruusmatkailusta vähän sama kuin lentämisestä. Kyllä. Eli Elon Musk usein käyttää tätä analogiaa, että jos sä kuvittelet, että sä lentäisit vaikka Suomesta Kiinaan, Australiaan, niin sä lennät sen lennon ja sen jälkeen se lentokone, millä sä fyysisesti lennät, niin se pitäisi tuhota kerran jälkeen. Kertakäyttöinen lentokone. Kertakäyttöinen lentokone. Kyllä. Eihän se olisi mitään järkeä. Ei, se olisi järjettömän kallista. Kyllä. Eikä ainoa tapa, miten lentokoneet voi toimia, niin kuin ne toimii nykyään, että pääsee 20 Roomaa Norveginilla. Saadaan ehkä jonkinlaista provikat tuosta. Niin, maksettu mainos. Kiitos. Ja niin on se, että totta kai, että se kone tulee takaisin. Kyllä. Ja sitten kuvitellaan siitä seuraava askel, että entä jos se olisi raketti? Nimenomaan. Että entä jos samalla raketilla, niin sä voit laukaista 100 kertaa. Tai 1000 kertaa. Mikä ei ikinä onkaan se määrä. Kyllä. Ja pystyt täyttämään sen uudestaan välittömästi. Eikä se seuraava tavoite, heillähän on 24 tuntia. Joo, se on se, eli toi, mitä hän nyt käytti uudestaan avaruudessa, niin oliko se peräti ensimmäisiä niitä raketteja, tai ensimmäisiä vaiheita, joita hän olivat laukasseet. Eli on niin testannut ja varmistanut, että kaikki toimii, niin siinä meni todella monta kuukautta. 5 kuukautta. Joo, kyllä. Jotain tällaista mäkin muistan, että siinä meni nimenomaan noin puolisen vuotta, että se saatiin uudestaan niin laukaisu kuntoon. Ja nyt olisi tarkoitus nimenomaan pienentää tätä aikaväliä, koska kaikki tämä tarkastaminen, se maksaa hirveästi nimenomaan insinöörejä. Kyllä. Satoja kappaleita töissä nimenomaan tämän yhden boosterin kanssa, ja pyritään saamaan sitä uudestaan lentävä. Tai lähinnä tarkastamaan, että se edelleen toimii. Sehän kyllä. on se tärkeä. Kyllä. Ettei tule mitään ikäviä yllätyksiä. Niin, nimenomaan. Kyllä. Eli siinä mennään SpaceXen kanssa niin tällä hetkellä. Ja tosiaan heillä on toi niin kalenteri on täynnä yhtä ja toista laukaisuja, mikä on sinänsä mielenkiintoista, että se kalenteri on täynnä myöskin rakettilaukasuja raketilla, mitä ei ole koskevia laukaistu. Kyllä. Luotto on kova. Kyllä. Elikkä seuraava vaihe siitä raketista on sitten tämä Falcon Heavy ilmeisesti siihen viitsi. Just näin. Elikkä Falcon Heavy, jolla pystytään sitten tuomaan huomattavasti enemmän kargoa kiertoradalle ja myöskin poistumaan koko kiertoradalta. Kyllä. Ja se olisi nyt niin kuin tänä kesänä, nyt aikaisemmin oli maininta, että parin kuukauden säteillä niin heillä on mennyt, muista taas tarkkaa päivää. Kyllä. Mutta olisi niin kuin tulossa ja niin, mielenkiintoilla odotellaan. Kyllä. Joo. Haluatko tarkemmin keskustella siitä? Tai lähinnä keskustella siitä, että niin kuin, mitä tarkoitusta varten tämä raketti on rakennettu. No joo, mennäänkö siihen vai? Mennään vaan. Sä voit johdattaa meidät tähän. No niin, eli tämä on, niin kuin sanoit tässä, että SpaceX on ehkä se tärkein Muskin firmoista. Niin se on ehkä tärkein just sen takia, että me säilytään lajina. Kyllä. Ja nyt päästään taas vähän niin kuin filosofian puolelle. Nimenomaan. Tai niin sanotusti, että se on, tämä Falcon Heavy on se väliaskel siihen, että päästään siihen rakettiluokkaan, koko luokkaan, mikä vie ihmiskunnan ensimmäisenä Marsiin. Kyllä. Ja ei välttämättä ensimmäinen, saattaa olla, että sitä ennen on pari muuta rakettia ollut siellä, mutta tämä on niin kuin Muskin ensimmäinen. Mutta Muski taitaa olla tällä hetkellä progressiivisin asiasta. Näin näyttää. NASAkin just itse asiassa julkaisi oman aikataulunsa Marsiin menemiselle, mutta ei ollut ihan niin hoppu. Ei ole niin kiire, Joo, että 2030 taisi vasta olla niin kuin, ensimmäisen miehitettyjä peräti. En muista tarkasti sitäkään, mutta anyway. Kun Musk on muuten niin kuin 4 vuoden sisällä. Niin, 4 vuoden sisällä niin kun lähetetään ensimmäinen raketteja vai peräti ihmisiä. Joo. No, anyway. Joo, no kuitenkin tosiaan Falcon Heavy ja tämä Falcon 9, mikä on tähän rakettimallit, onko se Falcon 9? Falcon 9, joo. Niillä he tekevät tällä hetkellä paljon massia, ja siinä vaiheessa, kun pystyy tosiaan uudelleen käyttämään niin kuin raketteja, niin he pystyy laskemaan niin kuin sen yksittäisen laukaisun hintaa huomattavasti niin kuin vähitellen, mikä tarkoittaa sitä, että jos sä olet firma, joka haluaa lähettää jotakin avaruuteen, niin ei sun kannata oikein kellään muulla sitä lähettää kuin SpaceXllä, kun sä saman tien säästät kymmeniä miljoonia. Nimenomaan, ja siinä vaiheessa, kun puhutaan Falcon Heavystä, niin otetaan 3 näitä yksittäisiä boostereita ja teipataan ne kasaan. Kyllä, nimenomaan. Sehän se on. Hei, se on. Kyllä, teipataan ne kasaan. Siinä on paljon ilmastoteitsiä ympärillä. Joo, kyllä. On se ja palaa mukavasti ilmakehässä sitten pallonlennolla. Kyllä. Mutta joka tapauksessa niin 3 kertaa se boosti, mikä sulla nyt on käytettävissä. Se on työntöä. Kyllä, nimenomaan.
niin saadaan 25 tonnia low earth orbitille yhdellä laukaisulla. Nimenomaan 25 tonnia. Joo, aika hurjat määrät. Jos mä äkkiä niin vertaisin tolleen, niin mä sanoisin, että se on paljon. Tämä on paljon analogia, että se on paljon tonneja. Joo, se on monta. Ihan totta. Ei mennä faktoihin. Se on paljon. Kyllä, ei tarvitse sen pidemmälle mennä. Mutta joo, SpaceXista vielä vähän tulevaisuuden kuvasta vielä tosiaan, että Musk on sanonut pitkään, että hänen yksi niin kuin, ei sanoa peloista, mutta yksi ehkä jopa faktoista, mitä hän ajattelee eteenpäin, on se niin kuin ihmiskunnan selviytymisen kannalta, niin on se, että jos me ollaan ainoastaan niin kuin yhdellä planeetalla rotuna, niin ennen pitkää tulee joku iso juttu, mikä tuhoaa tämän planeetan. Ja se saattaa olla miljardin vuoden päästä, mutta se saattaa olla 100 vuoden päässä. Kyllä, tai 1000 vuoden. Kyllä. Joo, ja just tätä varten olisi kiva, että meillä niin kuin lajina olisi kopio olemassa jossain muulla. Tämmöisiä prokseja on siellä. niin, nimenomaan. Eli niin kuin jatkaa elämästä sitten toisella planeetalla, jos tämä meidän ensimmäinen kotiplaneetta tuhoutuu. Kyllä. Ja hänen niin kuin tavoitteensa on, että onko se, taas heitä, mutta onko se seuraavan 60-100 vuoden säteellä, niin olisi 1 miljoona ihmistä, jotka asuisi Marsissa. Joo, kyllä. Se oli noin 50 vuotta se taisi olla se aikajänne, mitä tässä käytetään. Eli 1 miljoona ihmistä Marsiin 50 vuodessa. Ja se kuulostaa jälleen kerran niin kuin aika isolta ja niin kuin aika pitkältä aikavälilläkin, että pystyykö tähän nyt kukaan ja niin poispäin. Mutta että niin kuin miehellä on vaan selkeä visio siitä, että jos käydään nyt hommiin, niin kyllä tämä on mahdollista. Kyllä. Hän on hyvin laskenut ja idealla on se, että niin kuin askel kerrallaan. Ensimmäinen alus menee itsekseen sinne ja valmistelee Marsin päässä niin kuin majoitteet. Niin kyllä. Kasvattaa pottuja. Joo, kyllä teltat pystyy ja pottu peltaa. Mutta tosiaan idealla, että siellä on jotain, mihin mennä, ja sitten seuraava raketti menee sitten ihmisten kanssa, että siihen rakettiin, josta tarkoitus mahtuu 100 ihmistä kerrallaan. Ja aina kun tulee se uusi niin kun ikkuna, niin sanotusti, tai mahdollisuus mennä Marsiin, mikä on joka toinen vuosi suurin piirtein, on se niin kun sillä lähin mahku, mitähän se olisi 4-6 kuukautta. Joo, se ikkuna. Joo, kyllä. Niin joka kerta hän tuplaisi sen määrän, ketä porukkaa menee. Joo. Ja ei sitä niin monta kertaa tuplataan se yhtäkkiä rupeaa olemaan niin 10 000. Kyllä. Se määrä, ketä sen menee. Että. Joo, ja eikä nimenomaan kun puhutaan, että tuplataan se määrä, niin ei yhdellä raketilla, vaan niitä multiple, niin siis useita laukaisia. Se on sellainen tosi iso raketti. Nimenomaan. Enterprise. Kyllä. Joo, vaan siis totta kai useita laukaisuja. Nimenomaan. Kyllä. Ja sitten ottaa huomioon sen niin kuin teknologian jatkuvan kehityksen. Ottaa sen nimenomaan, ja ei sen jatkuvan, vaan sen eksponentiaalisen kehityksen. Joo. Ja pystyy ottamaan sen huomioon laskuissa, mikä on tosi vaikeaa, mutta todennäköistä. Joo. Itse asiassa tämä on yksi sellainen aihe, mikä on todella mielenkiintoinen, just tämä teknologian kehitys ja miten se näyttää meistä, että se kehittyy lineaarisesti, mutta että oikeasti se menee eksponentiaalisesti, nimenomaan teknologian kehitys. Niin, että ottaa sen huomioon siihen, että jos nykypäivän teknologiaa katsoo, niin eihän se nykypäivän teknologialla olekaan mahdollista niin lähettää 1 miljoonaa ihmistä Marsiin 50 vuodessa, mutta että ottaa huomioon sen, että kaikki meillä kehittyy tässä kuitenkin, niin sitten se alkaakin näyttää jo paljon todennäköisemmältä, tai ainakin helpommalta. Kyllä. Ja tuosta vielä Muskista, että ja miksi kaikki kehittyy? Miksi? Niin, se kehittyy ainoastaan sen takia, jos joku tekee sen. Eli teknologia ei kehity itsestään, kyllä. vaan se kehittyy ainoastaan, jos joku sitä tekee. Ja se miksi mä tuon tätä aiheeseen, että just Muski puhuu tästä avaruustutkimuksesta, että miten se ei oikeastaan ole kehittynyt eteenpäin. Ja hän väittää syyksi isoksi se, että ei ole tarvetta. Niin, ei ole ketään, että se ei ole kehittynyt, koska ei ole sellaista paloa, miksi kehittää sitä. Ja se on pysynyt vähän niin kuin samoissaan. Kyllä. Aivan totta. Joo. Ja itse asiassa se on itse asiassa hyvin, niin kuin jos ajattelee tätä meidän avaruusteknologiaa, niin miten me käytiin 60-luvun jälkeen, käytiin kuussa, niin pikkuhiljaa meidän kiertoradan tai niin kuin etäisyys maasta, niin se on vaan pienentynyt koko ajan. Nykyään jos joku käy niin kuin tuolla geocentrisella niin kuin korkeammalla kiertoradalla, missä millekä mennään, niin se on oikeastaan jo tapahtuma. Että niin kuin se on harvinaista, jos joku lähtee niin kuin low earth
orbittia korkeammalle. Kyllä. Ja me ollaan tavallaan pysytty siinä, että niin kun se missä ISSkin tällä hetkellä on, niin se on nimenomaan tämä Low Earth Orbit. Ja sitä korkeammalle jos mennään, niin se on jo iso eventti. Kyllä. Ja siinä, Tapahtuma. Niin, tapahtuma nimenomaan. Ja jos katsoo tässä valossa, niin kyllä me ollaan koko ajan tultu vaan taaksepäin siitä kuuajoista. Kyllä. Toki me ollaan laitettu niin probeja, niin luotaimia menemään tuonne niin ulkoavaruuteen, mutta että niin ne on... Se on taas eri asia. Se on vähän eri asia kuin että niin viedä esimerkiksi ihmisiä sinne. Kyllä. Ja ihmiset varsinkin nimenomaan ei ole poistunut tältä Leolta kyllä. Ei. Hubble oli tämä, missä käytiin silloin, mutta että sen jälkeen ei ole niin Space Shuttle ei mennyt korkeammalle mun muistin mukaan. Joo, kyllä. Mutta nythän SpaceX, nehän julkisti myöskin vähän käsittää, että ne on tarkoitus 2 yksityishenkilölle lähettää niin kuun ympäri. Aivan, joo, kyllä. Muistankin hämärästi tästä. Joo, että siinä on tavoitteena mun mielestä, olisiko jopa ensi vuosi. tai 19. Joo, kyllä. No joo, kyllä. Eikä siinä on niinku SpaceXstä niinku vähän perustietoa, että mikä se on ja mikä heillä on tavoitteena. Aika ideologiset tavoitteet, mutta samalla aikaan yksi tuottavimmista bisnesmalleista maailmassa. Kyllä. Voisi jopa väittää. Kyllä, ja asiakkaita riittää. Niin, asiakkaita riittää. Kyllä. Okei, olisiko siinä SpaceX? Kyllä musta tuntuu, että tälle niinku vähän raapasten. vähän raapasten. Palataan joskus, jos tekee mieli. Mutta... Musta tuntuu, että me puhutaan jossain vaiheessa niin yleensäkin niin avaruus. Joo, kyllä. Matkailusta sekä eksploraatiosta, niin sitten varmaan tulee puhuttua. No meillä on 5 firmaa vielä, mikä käydään lävitse, mutta käydään ne vähän nopeammin lävitse. Kyllä. Että niin kaikki on isoja aiheita, mutta enemmän tällainen niin kuin tietopakettina. Kyllä. Joo, Okei. Jingle. Palataan. Hei. Tervetuloa taas takaisin. Päiväkahvit tieteelle. Unohditko nimen jo? Joo, unohdin kyllä. Lähinnä mietin, että ollaanko me enää päiväkahvitiedettä vai Tesla-podcasti tai Elon Musk-podcasti. Fancast nimenomaan. Mutta edelleenkin tämä on meidän ensimmäinen jakso, joka aiheena tosiaan on Elon Musk ja hänen erilaiset firmansa, mitä hänellä on. Ja me ollaan nyt käymässä lävitse firmoja. Me käytiin Tesla ja SpaceX aika niin kuin pitkästi lävitse. Toivottavasti ei pitkästyttävästi. Mutta hetken vähän nopeammin näitä hänen muita niin kuin yritysmalleja, mitä hänellä on. Kyllä. Okei, mikäs olisi seuraavana siellä? Katsotaan Solar City. Solar City, eli niin kuin aurinkoenergiateknologiaa. Kyllä. Ja tämähän on, niin kuin puhuttiin, että tämä on osa Teslaa nykyään. Kyllä. Mutta se aloitti erillisenä firmana. Omana firmanaan aloitti. Ja oikeastaan niin kuin, siis he tuottaa aurinkopaneeleja ja heillä on tietynlainen bisnesmalli USAssa, mikä he tuottaa niitä. Mutta se mikä mun mielestä on mielenkiintoisin heiltä on tämä juuri julkistettava tulee viestiä tuohon systeemiin. Nyt niin kuin julkistettava aurinkopaneelimalli, joka on kattotiilejä. Kyllä, se oli kyllä erittäin mielenkiintoinen uudistus. Tai itse asiassa jo vähän aikaa sitten mietin itsekin, että minkä takia tämä ei ole jo juttu. Kyllä. Koska nämä kattotiilet on joka tapauksessa katolla ja katto on asia, mikä suojaa meitä aurinkonpaisteelta. Miksei vaan päällystä sitä aurinkopaneeleilla. Kyllä. Ja mä veikkaan, että jos mennään asiasta vähän pidemmään, että mitään julkistuksia ei ole tullut, mutta aika paljon on ollut juttua myöskin ikkunoista, jotka kerää aurinkoenergiaa, sekä erilaista niin kuin ulkopinnoista muistakin. Ja mä en usko, että se on välttämättä hirvittävän kaukana, että koko talo periaatteessa, koko ulkopinta on aurinkopaneelia ja tehokasta aurinkopaneelia, mikä on yhteydessä taloakkuun, mikä tuottaa kaiken energian. Ensinnäkin säilyy energian, käyttää energiaa päivisin ja sitten varastoi sen päivisin ja ottaa käyttöön öisin, jolloin koko ajan sulla on. Kyllä. Ja mikä tärkeintä, niin tehdä tämä kaikki niin kuin, affordable. Siis silleen, että siihen on varaa. Nimenomaan, että se on yksi varten otettava mahdollisuus, ellei jopa niin kuin paras ratkaisu niin kuin energian puolesta. Jos ottaa huomioon varsinkin sen, että sitten sä säästät energiakuluissa sen mitä se aurinkotiili ottaa varastoon sulle sitä energiaa. Aivan. Joo, se on sellainen niin tosiaan mun mielestä mielenkiintoinen niin futuristinen juttu heiltä. Kyllä. Ja tietysti sen takia, että he on Teslan kanssa yhteydessä, koska Teslan niin kuin ihan monen kolmosen kattoihin nyt on tulossa niin kuin Solar Cityn energiaa, että siihen tulee
aurinkokeräimiä. Kyllä, plus että noi Teslan Supercharger, nämä asemat käyttää Niin aurinkoteknologiaa. Kyllä vain. Aurinkopaneeliteknologiaa, että antaa energiaa autoille nimenomaan auringosta. Kyllä, Eli kyllä. puhdasta energiaa. Kyllä. Mutta oikeastaan musta tuntuu, että Solar Citystä ei sen enempää. Ei varmaan mennä enempää. No sitten on tommonen, enemmänkin tämmöinen niin kuin ideologinen juttu, ihan kuin kaikki muut ei olisi, mutta tämä ehkä enemmän kuin muut, on tämä OpenAI, eli avoin keinoäly tai tekoäly. Kumpi on virallisempi suomeksi, tekoäly vai keinoäly? Mä en tiedä, onko ne peräti eri juttuja. Keinoäly, tekoäly. No, en osaa sanoa. No toivottavasti tiedätte, mistä puhutaan. Kyllä. AI. Joo, puhutaan AIsta. Kyllä, AIsta. Joo, se on internet-slangia nimenomaan tälle keinoälylle. Joo, Artificial Intelligence. Eli OpenAI on tämmöinen niin kuin, on yhdistys ja firma, millä on noin $1 miljardia käytössä, eikä huomattava määrä rahaa. Ja sen tarkoituksena on tutkia keinoälyä, tai tutkia AIta niin, että se olisi hyvän suopainen ihmisille. Kyllä. Friendly neighborhood AI. Kyllä, nimenomaan. Joo, kyllä. Joo, se on yksi AI-kehitykseen liittyvistä peloista just se, että mitä jos siitä tulee Skynet. nimenomaan Skynet, eli yrittää tuhota ihmisen tai näkee ihmisen uhkana tai turhana tälle maapallolle. Kyllä, ja mun mielestä on just se, että ei sen, niin, nimenomaan, että se ei välttämättä ole itse asiassa uhka, vaan se on niin kuin, se on vaan niin kuin hidasta. Niin. Että se joku vertaus tossa, että jos sä oot niin ihmisen katsoo vaikka muurahaisia, tämä on yleinen vertaus, se on muurahaiskeko, niin todennäköisesti jos sä oot metsässä rauhassa ja sä et siellä tee mitään, kun ei sulla mitenkään uhkaa millään lailla. Kyllä. Mutta jos sulla on tämmöinen niin vesivoimala ja sen veden ottoväylällä on Pari muurahaiskekoa, niin sua välttämättä ei haittaa, jos lähtee siitä. Kyllä. Niin meidän tarkoitus on olla, että me ei olla se muurahainen siellä vesivoimalassa. Että me ollaan joku tiellä. Joo, kyllä. Että se ei haittaa, mutta ei ole tiellä. Juuri näin. Joo. Juuri näin, kyllä. Ystävällinen tekoäly. Kyllä. Mutta se tosiaan OpenAI on niin promouttaa, eli mainostaa sitä, että koitetaan yhdessä luoda tekoäly tai AI, mikä on hyvän suopa. Joo, juuri näin. Ja nimenomaan se, että kun jos se vähentäisi vaikka sitä, että niin kun joka valtio tekisi omassa pimeässä nurkassaan omaa kokeilua, joka sitten saattaa riistäytyä käsistä. Kyllä. Eli se on myöskin yksi näitä tavoitteita sillä. Kyllä, tavallaan turvaverkko. Niin, nimenomaan. Kyllä. Joo, eikä se on OpenAI. Sillä muska ei varsinaisesti siihen kuitenkaan hirvittävästi tekemisten kanssa. Hän on aloittanut, hän tukee sitä, mutta se on itsenäinen organisaatio. Kyllä. Siinä mielessä. Joo, okay. No sitten jatketaan. Uusimpia juttuja. Boring Company. Boring Company, kyllä. Nimi, joka on vaikea muistaa, koska se on niin tylsä. Joo. Eli tää lähtee, nyt heitetään viime vuonna. Olisiko ollut viime vuonna, että muski oli miettiä, että pakko olla joku parempi tapa päästä niin noista ruuhkista eroon, nimenomaan Los Angelesin teillä. Joo, kyllä. Ja hän ei halua mennä ylöspäin, eli ne on näihin lentäviin autoihin, koska hän kokee, että ne on äänekkäitä ja vaarallisia. No se on, kyllä. Mutta se on tietysti... Se on näkökulma. Se on näkökulma, kyllä. Ja joku sanoo, että joo, että kyllä ihan luonnollisesti tämmöinen niin kuin autofirman omistaja kokee lentävät autot uhaksi. Niin autofirma, joka ei tuota lentäviä autoja. Niin, nimenomaan. Mutta se on hänen niin kuin henkkoht mielipiteensä, että tuntuu, että se on hyvin autenttinen kuitenkin. Että hän kokee, että ne on aina, että melusaaste on niin valtava nykyteknologialla. No ainakin nykyteknologia. Toki kaikki kehittyy. Kehitys kehittyy. Kyllä, kehitys kehittyy. Että ei voi tietää, mihinkä lentävä autoteknologia menee. Varmasti menee eteenpäin. Joo, totta kai on tulossakin paljon. Kyllä. Tästä puhumme toisessa podcastissa. Todennäköisesti. Joo, no, mutta kuitenkin siis Boring Company on siis, se on tunnelifirma. Ja hän koittaa käyttää tätä first principle thinking periaatetta, että miten saadaan niin kuin tunnelin kaivaminen kannattavaksi, niin kannattavaksi, että voisi luoda tämmöisen autonomisen verkoston maan alle. Kyllä. Joo, jälleen se konsepti tuntuu jäätävän futuristiselta
ja oikeastaan aika utopiseltakin, jos ajattelee nykyisiä niin kuin kaivamismetodeja ja miten se koetaan erittäin kalliiksi, niin yksi lähtökohta olisi nimenomaan se, että tehdään siitä sellaista, että se on helppoa ja halpaa, jotta voidaan sitten tehdä monia tunneleita niin kuin esimerkiksi Los Angelesin tai vaikka New Yorkin alle. Kyllä. Ja sitä kautta niin kuin helpottaa sitä ruuhkaa maan päällä. Kyllä. Ja tämä liittyy myöskin tähän niin kuin itse ajaviin autoihin. Koska siinä vaiheessa, kun autoista tulee just tämmöisiä itse ajavia, niin autojen määrät lisääntyy todennäköisesti. Koska kaikki haluaa sen yhden auton, millä liikkuu paikasta toiseen. Eli bussit on siinä vaiheessa ja junat hieman epäkäytännöllisiä, koska sen täytyy aina mennä jonnekin asemalle. Versus, että tulee auto, joka nappaa sut kyytiin jostain. Siinä vaiheessa autojen määrä tulee nousemaan ja tarvitaan jonkinnäköinen järkevä ratkaisu siihen, miten tätä trafiikkia, siis liikennemäärää pystytään helpottamaan. Ja yksi vaihtoehto on kyllä. tunnelit. Tähän on monia teorioita itse asiassa, on algometreistä ja muista lähtien. Kyllä. Mutta tosiaan periaatteessa tässä on se tunne, että mennään alaspäin. Et sillä että tavallaan ei ole rajaa siihen, kuinka monta kerrosta voidaan mennä alaspäin. Aivan. Ja se nopeuttaa. Ja kun ne on autonomisesti menee, niin idealla on se, että ne voisi mennä niin kuin huomattavia nopeuksia maan alla. Kyllä. 200 kilometriä tunnissa oli se, mitä siinä demossa näytettiin. Mutta että niin kuin, nimenomaan paljon kovempaa kuin mitä sitä maan päällä. Joten kaupungin toiselta laidalta toiselle laidalle on huomattavasti nopeampaa kuin mennä läpi. Kyllä. Tai edes kiertää kehätietä pitkin. Niin, kyllä. Mutta tämä on tosiaan hyvin uusi juttu, että siellä ensimmäinen niin kaivuri on rakenteilla. Ja tämä on vähän tämmöinen harrastus bussille, että se mitäs tekisi sitten? Kyllä, joo. Näinhän itsekin tässä haastattelussa, joka molemmat ollaan katsottu, sanoi, että tämä on enemmän tämmöinen harraste hänelle, että laitapa tällaisen tulille. Ajattele, miten mukava se olisi, kun voisi kehittää, täysin kehittää uuden niin teollisuusmuodon tolleen niin harrastuksena. Kyllä. Kun massia tuossa vieressä on, niin tehdäänpä tällainen. Mutta taas kun sitten on ideologi taustalla, joka kumminkin tavoitteena on totta kai tuotto, mutta sitä enemmän tuntuu, että se niin kuin, taas se ihmiskunnan eteenpäin vieminen. Kyllä. Ja tämäkin nimenomaan lähtee siitä, että niin kun meidän liikennemäärät tulee nousemaan sitä myötä, kun autoteknologia kehittyy. Niin kun ihan oikeasta niin kun tarpeesta. Ja ihan rehellisyyden nimissä täytyy sanoa, että ei meillä ole mitään käsitystä esimerkiksi Los Angelesin ruuhkista täällä Suomessa. Ei. Mä olen siellä pari jotain ajanut itse asiassa itse. Mä muistan kyllä, niin kuin mun mielestä New Yorkin ja Los Angelesin ruuhkat oli isoimmat. Pari vuotta sitten mä olin ajelemassa ja kyllä siinä piti olla niin kuin ihmeissä vähän, että mitenkäs tässä kun 7 linjaa menee molempiin, 7 kaistaa molempiin suuntiin ja molemmat on ihan tukossa. Kyllä. Miten tästä en ihmettele. Kyllä, ja Losin ruuhkat on ihan käsite kyllä tuolla Jenkeissä, että mitä enemmän koko maailma menee siihen suuntaan, niin tarvitaan joku järkevä ratkaisu. Näin ei voida enää mennä eteenpäin. Kyllä. Missä on Helsingin ruuhkasipaikka? Mannerheimin tie, ehkä. Tosi vähän ajellut täällä. Että joo, kyllä. Onko meillä ruuhkaongelmia? On meillä ruuhka-ongelmia. Okay. Ja Kehä 1 on tietysti se, mikä niin näitä työssä käyviä ihmisiä haittaa. Niin omalla autolla työssä käyviä ihmisiä haittaa nimenomaan tosi paljon. Että siellä jumitutaan kyllä ihan varmasti. Kyllä. Että tunneleita odotellessa. Me ollaan tunnetusti aika hyviä tällä hetkellä tunneiden tekemisessä muutenkin. Niin yhtään sen pidemmän asiassa menneenä, mutta wink länsimetra. Niin. Joo, kyllä totta. Okei, no ei odoteta sitä kieli pitkällä. Ei jäädä odottelemaan sitä hirvittävästi nyt. Okei, joo. Mennäänkö eteenpäin? Mennään eteenpäin. Okei, 2 vielä. 2 vielä. Seuraava. Hyperloop. Otetaan hyperloopi tähän väliin ja sitten puhutaan tuosta futuristisemmasta videosta. Joo, kyllä. Eli Hyperloop-konsepti on tavallaan uusi massakuljetuskonsepti. Joo, kyllä, mass transit, kyllä. Ja ideallaan siis on, että tämmöisiä kapsuleita menee tämmöisessä putkessa painottomassa tilassa ja mennään aika kovaa vauhtia. Ilmattomassa, ei painottomassa, ilmattomassa tilassa. Niin mä sanoin. Paineettomassa. En sanonut. Okei. Olit oikeassa. No niin, tarkistetaan ja... Joo, kyllä. Ei leikata. Eikä tarkoitin totta kai, että ilmattomassa. Ja näinhän mä sanoin. Kyllä. Joo, tilassa. Joo, anyway.
Painotun tulee sitten myöhemmin. Niin, nimenomaan kyllä. Ne avaruuden kautta. Joo, no niin, kuitenkin asiaan. Hyperloop. Joo, eikä Hyperloopi konseptina on hieno konsepti. Ja Muski taas itsellä hänellä ei ole firmaa tästä, mutta hän niin kuin pisti asian aluille heittämään tämä idea. Hänellä oli kilpailu siitä jutusta ja sitten siellä tuli pari firmaa, mitkä on vienyt asiaa eteenpäin. Ja tätä Hyperloop One taitaa olla niin kuin yksi niin kuin isoimpia niistä. Joo, kumpa olisi taas joku, millä tarkistaa Kyllä, tämä asia. Mutta kyllä. kyllä hänellä itsellään ei ole tässä niin kuin firmaa, mutta että konsepti on häneltä tai ei ehkä konseptikaan, mutta että hän heitti, hän heitti sen asian ilmoille. Kyllä. Ja tavoitteena siis tosiaan tehdään niin kuin, pitkiä matkoja nopeasti. Ja saadaan vaikka nyt niin kuin Suomen mittakaavassa, että tänne kaavailtiin yhtä niistä. Taas oli niin konseptina mielessä, että olisi tämmöinen niin kuin Suomesta Tukholmaan tai Helsingistä Tukholmaan oleva linja. Eli jos on idealla, että Helsingistä Tukholmaan menisi noin puoli tuntia, 25-30 minuuttia. Niin. Suurin piirtein. Että mitä se tekisi niin kuin näiden kaupunkien kuljetuksella ja ekonomialla ja siinä vaiheessa, kun sä voit asua Suomessa ja käydä töissä Ruotsissa. Kyllä. Esim. Tai toisinpäin. Kyllä, joo, nimenomaan. Ja konsepti on tosiaan se tuubi, jossa sitten kulkee näitä podeja. Podeja, tai se on se yleisin malli siitä, että pikkupodeja, jossa voi sitten kuljettaa sekä ihmisiä tai kargoa. Kyllä. Eli se myöskin mahdollistaa sen, että niin kargokin liikkuisi paljon nopeammin tuossa välillä, kun mikä nyt tarkoittaa sitä, että laitat sen laivaan, niin se on seuraavana aamuna sitten vasta tuolla Tukholman puolella. Toinen, joo, kyllä. Nyt rekkakin menee sinne kalaivaan. Niin, usein. Joo, kyllä. Mutta nyt ilmeisesti niin ensimmäinen on tulossa Dubaihin. Joo. Mä ymmärsin näin. Ja sitten he on julkistanut nyt tätä, ainakin yksi näistä firmoista julkisti just viime aikoina kymmenkunta niin kuin mahdollista yhteyttä Yhdysvalloissa. Niitä oli niin kuin Floridassa ja tosiaan oli vaikka New York, Boston, San Francisco, Los Angeles. Joo, nimenomaan sillä idealla, että se on eri puolella tätä nimenomaan valtavaa maata. Kyllä. Eli yhdistää niin kuin rannikot ensinnäkin ja sitten myöskin pohjois-etelä-suunnassa Kyllä. maata, niin se mullistaa kyllä aika paljon asioita siellä. Ja siinä vaiheessa, jos nämä iskee lävitse, niin tosiaan ne rupeaa kilpailemaan lentämisen kanssa niin lyhyillä matkoilla. Hyvin nopeasti rupeaa kilpailemaan lentämisen kanssa. Varsinkin näiden nykyisten lentoyhtiöiden käytäntöjen valossa. Niin kyllä. Hyvin nopeasti varmasti. Mutta joo, Hyperloop on tosi mielenkiintoinen futuristinen käsite ja toivottavasti kuullaan siitä pian lisää. Ensimmäinen testirata on valmis. No niin. Puolen kilometrin testirata Nevadassa on valmis Hyperloop One. Ja sinne odottelen ensimmäistä testiä. Noniin. Joo, odotellaan mielenkiinnolla päivitystä tästä. Okei. Siinä on Hyperloop taas niin pähkinänkuoressa. Viimeisenä tämmöinen vähän niin kuin iso aihe, mistä puhuttiin jo vähän aikaisemmin, eli Neuralink. Brain Machine Interface, BMI. Kyllä. Mistä tätä lähdetään aloittamaan? Me molemmat luettiin just tämmöinen artikkeli, mikä oli noin 38 000 sanaa. Tällaista lähteessä kuin Wait But Why. Herra Tim Urban kirjoitteli vähän Elon Muskin uudesta firmasta. Kyllä. Ja se on nimenomaan firma, jonka tarkoituksena on yhdistää aivot tietokoneeseen. Kyllä. Ja musta tuntuu, että tämä on niin iso aihe, että tästä pitää tehdä erikseen juttu, mutta tehdään aloitus. Raapastaan nyt vähän pintaa. Joo. Aivojen maaginen tulevaisuus on toi otsikko tuossa. Joo. Ja se kyllä kuulostaa just siltä, että se on todellakin magiaa tällä hetkellä että yhdistät aivot suoraan tietokoneeseen ja toisiin aivoihin, kyllä, internettiin ja toisiin aivoihin. Se kuulostaa kyllä utopialta. Se kuulostaa utopialta ja varmasti myöskin pelottavalta. Joo, kyllä, monella tapaa. Ja se on niin äkkiseltään kaikki uusi, mikä on utopinen, kuulostaa hyvin pelottavalta, mutta kun niin kuin puhuttiin, että kun tulee askel kerrallaan, kyllä. Niin se ei tunnu pelottavalta. Eihän niin kuin, mä vertaan tuon puhelimeen aina, niin kuin siinä artikkelissa kanssa, että sulla on tällä hetkellä niin kuin taskussa yhtä tehokas tietokone, mikä oli supertietokone 30 vuotta sitten. Niin, nimenomaan. Kyllä. Joo, joo.
Ei olla vielä huomenna kytkemässä aivoja suoraan USBilla, No ei olla, USB-kaapelilla nettiin, mutta... Että Matrixia on vähän aikaa. Vähän on vielä aikaa, mutta että niin tämä on erittäin mielenkiintoista seurata, miten tämä teknologia kehittyy. Kyllä. Ja varsinkin oli todella mielenkiintoista lukea siitä, miten vähän me tiedetään aivoista tällä hetkellä. Kyllä. Ja se oli kyllä, ja mitenkä ylipäätään niin aivoja pystyy yhdistämään tietokoneeseen, että mitä se vaatii tällä hetkellä. Niin Kyllä. se on Mutta se on mahdollista ja sitä tehdään paljon. Aivan. Se ei ole enää niin kuin pelkästään utopiaa, vaan me tehdään sitä jo tällä hetkellä. Kyllä. Me ohjataan jo niin kuin pelkästään aivoilla tietokonetta tai jonkinnäköistä mekaniikkaa nimenomaan. Kyllä. Et se ei ole niin futurismia tai niin tulevaisuutta, mitä me ehkä saatetaan kuvitella. Eli ihmisillä on jo implantteja aivoissa, joilla he pystyvät esimerkiksi kadonnutta kuuloa tai näköä korvaamaan jollain tasolla. Kyllä. Niin näitä on jo olemassa. Aivan. Hypätään vähän pidemmään. Okei, futuristisesti. Mikä on, nyt kun luet tätä artikkelia ja asia katsottu, niin mikä on meidän tulevaisuus, niin kuin lähitulevaisuus, 20 vuotta eteenpäin Brain Machine Interfaceista? Mitä me tehdään? Mitä me tehdään tällä? No, mikä tälleen introverttina tulee ensimmäisenä mieleen, niin me ei tarvitse puhua. Niin joo, kyllä. Joo, puhe korvataan tehokkaammalla tavalla. Kyllä, vaihtaa ajatuksia. Kyllä, ajatusten vaihto. Joo. Joo. Kyllä, ja niin. Telepatia. Periaatteessa. Juuri, sitä se tarkoittaa. Niin, valit telepatia. Samalla tavalla, kun sä valitset, että lähetkö sä tekstiviestin jollekin, niin sä voit valita, että puhutko sä toisen kanssa niin kuin sanoin vai ajatuksia. Kyllä, sä voit tällä hetkellä jo sanella tuohon puhelimeen sen viestin, ja se puhelin lähettää sitten tekstinä, joka täytyy lukea. Mutta Kyllä. Millä tahansa kielellä sä haluat vastata. No itse asiassa joo, kyllä. Joo. Mikä opittiin juuri. Opittiin tuossa viikko sitten se, että Google Translate on mennyt aika paljon eteenpäin. Kyllä. Joo, mutta anyway, niin ei siitä, konseptina siitä ei ole iso askel enää siihen, että niin kuin sitten suoraan aivoja käskyttämällä sä lähetät viestin toiselle. Kyllä. Ja mikä mua kanssa kiinnostaa siinä on se niin kuin, tosiaan käytännöllisyys, että se, että kun talosta tai kämpästä tulee smart-kämppä, eli siinä vaiheessa, kun haluat niin kuin, keittää kahvia tai sä haluat pistää valot pois tai telkkarin päälle tai mitä tahansa, niin sen sijaan, että menet sinne TVlle tai katkaisijalle, niin sä niin kuin ajattelet sitä, ja itse asiassa et edes ajattele sitä, vaan sä aiot. Niin, nimenomaan. Se on se aikomus, mikä aiheuttaa sen. Kyllä. Vaan ei tarvitse miettiä, että no niin, valot päälle. Vaan sä... Machine lights. Kyllä. Joo, ei tarvitse mitään tällaista. Ei mitään. Nimenomaan se aikomus riittää siihen, että aion laittaa valot päälle ja valot syttyy itsestään päälle. Kyllä. Et se on niin kuin peruskonsepti ja sit sitä voi jakaa pitkään. Sit jos on esim. Niin on ihmisiä, keillä on ei ole jalkoja vaikka. Saatan esimerkiksi, jos on hyvät proteesit ja muuta, että sen sijaan, että sä niin kuin, tavallaan vaikeasti kävelet sillä tavalla, sä vaan käytät tavallaan normaalia impulssia aivoista kävelemiseen ilman, että ajattelet asiaa. Niin, ei tarvitse enää opetella uudestaan kävelemään sitä. Kyllä, vaan se lukee. Että se on niin kuin, joo. Kyllä. Mutta sitten ollaan tosiaan menty aika monta askelta. Tässä aika monta skipattiin, mutta mun mielestä tämä niin futuristisuus on hyvin tärkeää tässä, mitä me tehdään. Ja oikeastaan musta tuntuu, että päiväkahvitiede itsessään on aika niin perustavanlaatuisesti futuristista. Kyllä. Ja tulee olemaan. Juuri sitä, eikä mietitä tavallaan, että mitä se vaatii meiltä. Niinkään ei mietitä sitä, mitä se vaatii meiltä yhteiskunnalta tai mitä resursseja me voi antaa, vaan nimenomaan heitellä ideoita ja keskustella ideoista. Kyllä, mahdollisuuksista nimenomaan. Kyllä. Positiivista vibaa. Yes. Joo, kyllä. Mutta joo, se on, olisiko siinä Neuralinkista, mikä se on ideana? Palataan siihen vähän, kun se on niin iso aihe. Se on niin iso aihe ja siitä riittää kyllä tekstiä molemmilla, että palataan siihen myöhemmin. Joo. Mutta näin teaserinä, pienenä pintaraapasuna varmasti riittää kyllä. Ok, mun mielestä se oikeastaan on ihan hyvä lopetus näille niinku firmoille. Eli on 7 eri firmaa ja 7 eri tämmöistä niinku yritystä, mitä hänellä on tai missä hän on mukana, ja Elon Musk nimenomaan. Ja meillä on yksi osio jäljellä vielä tähän meidän ensimmäiseen podcastiin, mikä on tämmöinen vähän kuin tulevaisuuden kuva ja missio. Et puhutaan vähän, että mihin ollaan menossa. Et vähän nyt me niin kosketettiin tätä pintaa tässä Neuralinkin kanssa, mutta palataan siihen ihan kohta uudestaan. Että viimeinen jingle ja sitten palataan. Yes.
tervetuloa takaisin viimeiseen osioon. Viimeinen, joo. Viimeinen osio ensimmäisessä podcastissa. Tämä on mennyt jo niin 100% pidempään kuin mitä kuviteltiin. Kyllä. 1,5 tuntia kilahti jo. Mutta niin meillä aina tuppaa menemään. Niin, tahtoo olla. Tunnit vierähtää. Kyllä, mutta on mukava jutella, kun on mukava juteltava. Nimenomaan jo mukava seura. Niin, se on ehkä. Joo. Klik. Klik. Jep. Kahvi. Joo, eli vähän tämä niin podcastin lopetuksen makua, että niin pohdintaa loppuun. Eli nyt on opittu vähän Elon Muskista, toivottavasti jotain uuttakin, eli että mistä Musk on tullut niin sanotusti, mitä hän on tehnyt, ja ehkä jopa vähän minkä takia. Mutta nyt olisi niin tarkoituksena käydä vähän läpi, että lisätä, että minkä takia, mikä ajaa häntä eteenpäin. Kyllä. Sitä on vaikeaa tehdä itse asiassa kysymättä Muskilta. Niin, onneksi on olemassa haastattelijoita tai haastatteluja, jossa joku on onnistunut tonkimaan vähän hänen päänsä sisälle, että minkä takia hän tekee, minkä takia hän luo tämmöisiä firmoja, aivan, jotka ei vaan pyri maksimoimaan voittoja, vaan nimenomaan ajamaan ihmiskuntaa eteenpäin. Ja musta tuntuu, että se on just tossa se pointti, mikä ajaa ihmiset tavallaan Muskin luokse. Että hän on niinku tämmöinen millennial entrepreneur, eli niinku millennial yrittäjä, joka on tosiaan ideologia pohjautuva yrittäjä. Ja totta kai sivutuotteena tuo rahaa. En ole ihan varma, että kumpi on tärkeämpää. No musta tuntuu, että kumpikaan ei ole tärkeämpää. Molemmat tarvii olla. Niin. Pitää olla hyvä tuote, mikä on tuottava, mutta samaan aikaan myöskin tukee pitkän matkan tai pitkän aikavälin tavoitetta. Kyllä. Joo, ja väistämättä nämä asiat on erittäin kalliita, joita hän tarvitsee sitä pääomaa. Kyllä, nimenomaan. Tuottavista yrityksistä. Joo, kyllä. Ja päästään siihen, että tosiaan jos mietit, että kaverilla on tavoitteena esimerkiksi Teslan kautta, että päästään niin kuin ilmastonmuutosta torjumaan. Ja miten kautta me päästään torjumaan sitä, on tavallaan ottaa askelia taaksepäin. Ja yksi isoimmista hiilidioksidin tuottajista on autot. Kyllä. Ja nimenomaan fossiilipolttoaineet. Kyllä. Ja se, että sen sijaan, että hän lähtisi koko maailmaa pelastamaan ja lähtee niin kuin pelkästään ideologisesti ajamaan asiaa, niin hän otti konkreettian asian. Että miten mä voin tämän parantaa. Kyllä. Tekemällä parhaimman auton, mikä on myöskin ympäristöystävällinen. Juuri näin. Ja tavallaan, ja hänellä ei ole se itse tarkoituksena, että hänen firmansa pelastaa maapallon, vaan se saa myös muut firmat vastaamaan jollain tavalla tähän. Ja just tossa on se juttu. Kyllä. Että se, että hän on avoimia noita, mikä tämä on, suunnitelmia. Hän niin julkisti patentteja ja sun muita. Että okei, että hän tekee niin hyvän auton, että muiden firmojen on pakko tehdä omansa. Kyllä. Ja niin kuin ollaan nähty, niin nyt on jokaiselta isolta autofirmalta on tulossa jonkinnäköinen vastine tai sähkökäyttöinen auto nimenomaan markkinoille. Kyllä. Ja oikeastaan kuulin jossain sanottavan internetissä. Silloin se on pakko olla totta. Kyllä. Kuulin jossain sanottavan, että sä et tällä hetkellä voi olla niin kuin vakavasti otettava autovalmistaja, ellei sulla ole jonkinnäköistä niin kuin sähköautotuotantoa tai suunnitelmissa tai niin kuin jo julkistettu. Kyllä. Mä uskon sen kyllä. Koska mä uskon, että nykykuluttaja on enemmän tietoinen ympäristön muutoksesta. Kyllä. Ja just itse asiassa eilen Ranskan vaaleja seurasi. Asiasta tuli mieleen, että herra Macron voitti sieltä vaalit ja hän oli jo lähettänyt sitä viestiä jo ympäriinsä jo, että ilmastonmuutos on iso juttu, että nimeltä mainitsemattomat maat ja herrat, jos ei usko siihen tai eivät halua sitä parantaa, että tulkaa tähän Ranskaan vaan, että kyllä me tätä hoidetaan. Joo, kyllä. Mutta just tämä ideologia, että otetaan asiat tosissaan. Meillä on faktat olemassa, luetaan niistä, uskotaan niihin ja sitten toimitaan. Kyllä. Ja mun mielestä Tesla on nimenomaan tekee sitä. Kyllä. Tai Elon Musk. Elon Musk nimenomaan. Kyllä, ja sama asia sivuttiin myöskin siinä SpaceXen kohdalla, eli tarkoituksena nimenomaan pelastaa ihmiskunta siltä vääjäämättömältä tuholta. Messias Musk. Messias Musk, kyllä. Kyllä. Siinä mielessä niin on helppo nähdä se fanikunta ja seuraajakunta, joka
muskilla on, isä muskilla on. Kyllä, mutta täytyy myöntää, että sitä kautta itsekin tähän lähtee. Mä en ole yhtään autoihminen itse. Mä en ole koskaan omistanut autoa, mutta mä olen Tesla-fani. Kyllä. Aivan. Ja sillä ei ole mitään tekemistä mun tapauksessa sen auton kanssa, vaan sen, että mitä se auto edustaa, mitä se teknologia edustaa ja mitä ideologia edustaa. Kyllä. Ihan totta. Joo, no itse kyllä tykkään pelata autopelejä. Se ei ole ihan sama asia. No vaikka se on aika lähellä. Se on aika lähellä. Mutta että niin kuin, ei todellakaan itselläkään ollut minkäännäköistä hinkua niin kuin palata autoratin taakse nimenomaan autonomistajana. Mutta että siinä vaiheessa, kun ensimmäistä kertaa näki Teslasta kuvia ja arvioita ja videoita, niin kyllä se saman tien herätti sen hingon, että tämä alkaa olla sen verran cool laite, että tähän voisi jopa jossain vaiheessa investoida, jos tarvetta löytyy. Kyllä, ja se voi olla, että ei kestä kauan, että sun ei tarvitse investoida siihen, vaan se auto tienaa sulle sen mitä sä investoit siihen, eikä sä käytät sitä silloin, kun sä itse käytät, ja sitten pistät sen töihin sillä aikaa. Kyllä. Että kunhan autonominen ajaminen tulee parin vuoden päästä. Niin, parin vuoden päästä. Kyllä. Luotetaan siihen. Aika progressiivinen arvio, mutta kuitenkin. Luotetaan siihen. Se on kiveen hakattu. Joo, mutta... Kuulitte sen täältä ensin. Ihan varmasti. Joo, mutta anyway, kyllä. Niin, se on yksi osa sitä muskin taikaa. Niin, kyllä. Ja siis siinä on joku, kun miettii, että kuitenkin niin useimmissa firmoissa, mutta Tesla ensinnäkin, että se ei mainosta millään. Että se ei ole mainosbudjettia. Aivan, totta. Että sä et näe koskaan niin kuin Teslan mainosta telkkarissa, että ostat Tesla, vaan se menee ihan puhtaasti sillä, että ihmiset tykkää, se on niin hyvä tuote, tai perustuu siihen taustaan, että se on niin hyvä tuote, että sana kiinni. Totta, se oli itse asiassa yksi todella iso asia siinä vaiheessa, kun he otti näitä Model 3 ennakkovarauksia vastaan. Kyllä. He oli ottanut satoja tuhansia varauksia niin kuin mainostamatta sitä autoa pätkää. Ei minkäännäköistä marketing-budjettia. Kyllä, muuten kuin se, miten muut on kirjoittanut asiasta. Niin, kyllä. Totta kai haastatteluja ja muita, mutta ei ole markkinointi. Joo, ei ole niin kuin tienvarsimainoksia autoista. Se on kyllä aikamoinen saavutus. Niin, kyllä. Mutta just tämä tosiaan, se ideologia, että ei haittaa, että epäonnistutaan, ei haittaa tätä riskejä. Unelmoidaan isosti ja ajatellaan loogisesti. Että se askel kerrallaan. Ja vaikka muut ei näe sun visiota, niin sä näet sen niin selkeästi, että sä kuulet sitä kohti ja ennen pitkään ne näkee sen vision. Kyllä. Että se on niin ihaltavaa. Niin kuin mä sanoin alkuun, että mä olen tämän fanboy. Ja totta kai mun mielipiteet on sen mukaisesti totta kai koko tämä meidän podcasti on ollutkin, että me ollaan tosi positiivisesti puhuttu asiasta. Kyllä. Totta kai, jos lähtee asia katsomaan, niin Elon Muskissa itsestään löytyy paljon, niin kuin tahansa muustakin löytyy se toinen puoli. Kyllä, ja ylipäätään tämmöisen niin kuin, seurattavaa asetelman nostaminen, ihmisen nostaminen, se luo aina tietynlaisia semmoisia ongelmia nimenomaan niin kuin objektiiviselle asioiden tutkimiselle. Kyllä. Mutta että, joo, itsessään pelkkä ilmiökin niin kuin on jo hatun nostamisen ja mielenkiintoisen tutkimuksen kohde. Aivan. Mutta tosiaan, jos Elon Muskin vision on uskominen, niin seuraavien vuosikymmenten aikana ihmiskunta on multiplanetary species. Kyllä. Ja meillä on keinoäly olemassa jo. Plus me pystytään itse ohjaamaan samalla tietotaitotasolla kuin keinoäly ohjaamaan ympäristöämme, todellisuuttamme. Meillä on autot, jotka ajaa itseänsä ympäriinsä sekä tunneet, mitä pitkin mennään. Kyllä. Ja pystytään menemään muille planeetoille, mutta myöskin maapallon sisällä liikkumaan erittäin nopeasti paikasta toiseen. Maapallon toiselta puolelta toiselle puolelle nopeasti, niin siinä vaiheessa aletaan olla niin kuin... Kyllä. Sitten me ollaan tulevaisuudessa. Kyllä. Ja mun mielestä niin Elon Muskin viimeisen TED-talkin lopetus oli mun mielestä hyvä. Häntä kysyttiin, että minkä takia hän tekee sitä, mitä hän tekee. Ja hän sitä vaan vastasi, että hän haluaa luoda tulevaisuus, hän pystyy, missä ei tarvitse olla surullinen. Että mä oon tyytyväinen siihen, että tämä on meidän tulevaisuus, tämä on ihmiskunnan tulevaisuus, ja tähän meidän pitää mennä. Se on inspiroiva tyyli elää. Kyllä. Joo, se on erittäin hyvin sanottu. Ja jos me kollektiivisesti ihmiskuntana kaikki pyrittäisiin tätä kohti, niin
meillä todennäköisesti olisi huomattavasti paremmin. Ois jo paremmin. Ois jo paremmin, joo. Kyllä resurssit meillä kaikilla Kyllä mä melkein väitän sen näin, tietämättä asiasta tän enempää. Ja mä silti väitän, että jos yhdessä tehtäisiin, niin asiat voisivat olla paremmin. Ei kaikki, ei kaikkialla, mutta yleisesti. Kyllä. Eiköhän se ole siinä. Se varmasti aika hyvin summaa kyllä. Summaa kyllä tämän topiikin, tämän aiheen Elon Muskista. Kyllä. Okidoki. Eikä sitä kiitoksien paikka. Niin, nimenomaan lopetusta niin kiitosten paikka. Eli jos jaksoit nukahtamatta tänne asti, niin iso kiitos ensinnäkin. Mahtavuutta. Kyllä, siitä jo isot golf-taputukset. Mä olen vähän yllättynyt jo. Mutta että ilman muuta osallistu keskusteluun. Eli sanoin jo alussa ton paivakahvitiedettä@gmail.com sähköpostiosoitteeseen. Voit laittaa sinne palautetta. Sekä, jos on Muskista jotain nipotettavaa tai muuten on faktat mennyt sekaisin, niin laita palautetta ihmeessä. Ja myöskin niin kuin podcastia itseään koskevat asiat ja palaute ja kehitysehdotukset. Niin ilman muuta. Ja kaikki kommentit otetaan vastaan. Että tämä todennäköisesti saatat olla tämän podcastin parin Facebookista tai YouTubesta, että tässä varmaan jonkinlainen kommenttiosuus on olemassa. Jos mä yhtään nyky-internettiä tunnen, saattaa olla olemassa. Kyllä saattaa olla. Sinne kanssa viestiä. Että tämä on tosiaan meidän ensimmäinen. Ja oli hauska. Kyllä, kiitos Topille. Kiitos Jussi, tämä oli mahtavaa. Kyllä. Okei, ei mitään. Hyvät päiväkahvit kaikille ja lisää tiedettä. Palataan asioihin. Palataan. Moro. Moro.